Mitä? Screeni siis. Sitä ei laitettu. Yes. No niin, oikein hyvää keskiviikkoiltapäivää täältä Urban 3 tilasta Maria 01:stä ja tervetuloa kaikille tänne paikan päälle ja kaikille sinne linjojen päähän tänne rakennusteollisuuden startup pitchaus-tilaisuuteen. Mun nimi on Paavo Fouli Kirohubista ja mä toimin tänään moderaattorina ja kerron tähän alkuun nyt muutaman käytännön asian tästä meidän iltapäivästä. Tosiaan meillä on 16 startuppia pitchaamassa. Käydään vähän tätä ohjelmaa läpi. Kohta pyydän lavalle Antti Aaltosen rakennusteollisuudelta kertomaan muutamat aloitussanat ja sitten sen jälkeen Taavi Paanasen keynote. Sitten päästään itse pihviin. Meillä on 3 ryhmää. Ensimmäisessä ryhmässä on 6 startuppia, 2 seuraavassa sitten 5. Kaikki pitchaa 3 minuuttia, sitten on 2 minuuttia aikaa per startuppi tiukoille kysymyksille. Eli kaikille startupeille täällä muistutuksena 3 minuuttia. Koitetaan pysyä tiukasti aikataulussa. Sitten vielä kysymyksiä ja kommentteja voi tietysti esittää täällä paikan päällä, ja sitten jos ollaan siellä lankojen päässä, niin menti.com, ja sinne tämä koodi 12133791, tai skannaamalla tuon QR-koodin saa tietysti täälläkin paikalla olijat, niin on skannata ja kysymyksiä laittaa sinne, niitä luetaan sitten tuolta screeniltä, ja näin saadaan kysymyksiä sitten starteille. Niitä voi esittää pitkin lähetystä, ja tietysti pitchausten aikana, niin koitetaan saada mukaan siihen Q&A:hin. Hyvä. Sen pidemmittä puhetta, niin Antti Aaltonen, tervetuloa. No niin, hei, hyvää iltapäivää kaikille mun puolesta. Mun nimeni Antti Aaltonen ja toimin rakennusteollisuuden RTS-kehitysjohtajana täällä Kirohubissa hallituksen puheenjohtajana. Ja tämähän on meidän historian toinen tämmöinen rakennusteollisuuden startup-tilaisuus. Vuosi sitten aloitettiin tämä perinne ja toivottavasti myöskin jatketaan tulevina vuosina. Mä nyt ehkä varoitan kaikki, että mulla on varattu 3 minuuttia aikaa, niin mä varmaan tuplaan sen. Yleensä mä pysyn aikataulussa, mutta mä ajattelin kertoa pari vähän taustahistoriaa tähän, että miksi me ollaan täällä, mitä me tavoitellaan, että se kestää vähän kauemmin. Eli nyt mä yritän tuosta saada vielä slaidenkin. Eli kaikki liittyy meidän strategiaan, ja mä en tee enempää meidän strategiamme sisälle, mutta rakennusteollisuus RT:n strategiahan liittyy siihen, että me halutaan yhdessä rakentaa hyvää yhdessä, ja ennen kaikkea saada Suomesta kestävästi kasvaa ja turvallinen. Miten se tapahtuu? Jotenkin se, että meidän pitää pystyä koko niin kuin rakentamisen arvoketjussa saamaan tekijät tuntemaan toisensa, luoda luottamusta ja myös saamaan ehkä uusia kontaktipintoja. Se ei ole vain se perinteinen arvoketju, on kuin rakentaja, rakennuttaja, suunnittelija, rakentaja, aliurakoitsija, käyttäjä. Vaan ennen kaikkea muutakin on. Ja myös yksi tärkeä asia on se, että mitä se tarkoittaa tavallaan, että kun kestät kasvaa ja turvallinen Suomi, mitä se tarkoittaa? Se, mitä tuossa vähän viime syksynä, kun me ollaan strategian puolivälikaudessa, niin tavallaan niin kun haluttiin kalibroida meidän tekemistämme, niin silloin tavallaan me tajuttiin, että kasvu on yksi suurempia asioita, mikä on muuttunut tuossa 3-4 vuodessa. Eli kyllä tämä ala on niin aika eri tilanteessa vuonna 2021 ja 2022 valitettavasti. Me on aika paljon tuotanto tippunut, volyymit tippunut, ja tähän lehtiin me haluttiin niin ennen kaikkea fokusoida meidän loppu 3 vuoden strategiakaus niin kasvuun. Kasvu on kaikista tärkein asia. Ja kasvu on tarkoittu totta kai liikevaihtoa lisää, mutta on myöskin muita tämmöisiä attribuutteja, siihen linkittyy, ja myös toimintaympäristössä on aika paljon muutoksia, ehkä tähän tilaisuuteen liittyen niin mä haluaisin nostaa, että me tunnistettiin jotenkin tämä tekoäly, digitalisaatio, datan liikkuvuus, mikä niin on selkeästi muuttunut tähän 4 vuodessa. Ehkä pitää katsoa jotenkin peiliin, että silloin 21 vuonna en ymmärtänyt tekoälyn tavallaan näin valtavaa muutosta meidän alalle ja myöskin koko yhteiskuntaa ja maailmaa. Tämä on asia, mikä haluttiin korostaa tulevina vuosina. Ja tämä myös tuo myös tietty tämmöistä niin kuin ymmärrystä tämänkin tilaisuuden rooli, miksi me tämmöisiä järjestämme alayrityksille. No muihin näihin meidän toimialan toimintaympäristön muutoksiin ehkä lähe, sen verran sanon vaan, että aika monessa näissä asioissa, kuten läpileikkaus, digitaalisuus läpileikkaa, aika moni myöskin läpileikkaa sitä meidän tuottavuus, laatu, asiakaskokemusaspekti, mikä on hirveän tärkeää ymmärtää, että mehän niin aina rakentaa jollekin ihmiselle, tai jollekin käyttäjälle, me aina rakentaa jollekin, tai rakentajahan ei rakenna huvikseen yhtään mitään, vaan jollekin loppukäyttäjälle. Mutta samaan aikaan, niin kuin, mikä tykkää näyttää tämmöistä niin kuin, isoja lukuja, iso potentiaalilappua, eli meidän toimialahan on tosi valtava. Ja kaikkihan tietää varmasti liiankin hyvin, meidän työn tuottavuus ei ole muuttunut noin 50 vuodessa.
Ja aika monessa muussa teollisuudessa on tapahtunut tämmöinen näin, mutta samaan aikaan se on tämmöinen hirveän potentiaalinen tuottavuuden nostamisen. Jos me tavallaan ei olla tehty niin sanotusti tämmöistä niin kuin tuottavuustyötä 50 vuotta, niin meillä on hirveästi potentiaalia. Ja esimerkkinä, jos me työtuottavuus noin 20% nousisi, se tarkoittaisi, että lisäarvo toimialalla olisi 2,3 miljardia. Eli suomeksi tarkoittaa sitä, että nykyisen resursseilla voisi rakentaa 2,3 miljardia enemmän, tai sitten nykyinen rakennusvolyymi 2,3 miljardia halvemmalla. Ja samaan aikaan, kun meillä on potentiaali myöskin pienentää meidän työmaan aikaisia päästöjä 30 pinnalla, mikä on ihan älytön potentiaali siinäkin. Ja sitten tällaisen digitalisaation liittyen haluan vielä niin mainita, että tässäkin liittyen RTO pyrkii aidosti tavallaan parantamaan tilannetta ja luomaan edellytyksiä teille yrityksille toimia digitaalisemmin. Tähän liittyen me ollaan lansattu tänä vuoden alusta meidän rakentunut ympäristön digitalisaatio RYDI-hanke. Mä enempää mene tähän sisältöön, mutta niin tavallaan se idea on se, että me vuosi sitten pyrittiin tunnistamaan, mitkä on ne palikat, mitkä pitää alan digitalisaatio saada kuntoon. Nyt lähdetään, niin kuin, me ollaan kerätty vähän reilu 1 miljoona siemenrahoitusta tähän liittyen, niin pyritään lähteä aidosti projektoimaan ja myöskin tekemään näitä digitalisaation perustuksia kuntoon. Eikä sen verran ole rahaa sanoa vielä, että meidän toimintamalli on semmoinen, että me niin kuin pyritään välttämään tämmöisen 100% konsulttifiitä, vaan yritetään löytää siihen kyseiseen hankkeeseen liittyen parhaat tekijät meidän jäsenyrityksistä tai toimialalta, jotka pystyy omaan sitten on sitoutunut pyyteettömästi tekemään duunia ala eteen ja tekee sekä, että saadaan niin kuin meidän niin kuin, tuon 1,3 summa jopa 10-kertaistua niin kuin sen, mikä tällainen voimakkuus, impaktisin mahtaa olla. Lisätietoa löytyy meidän nettisivulta rt.fi/ryd. Ja tämä myöskin sama teema liittyen, kun me yritetään parantaa sitä tuottavuutta, laatua, tekoälyn digitalisaation avulla, niin tämä tilaisuus liittyy myöskin siihen. Ja meillä on linjoilla porukkaa, mahtavaa, että siellä mahtavat paikan päällä myöskin. Ja me toivon, että kaikki niin pidätte silleen hoksittimet auki, eli tähän tilaisuus antaa teille aika hyvän kokonaiskuvan, mitä rakentunut ympäristön niin startup-kentässä tällä hetkellä on, mitä uusia firmoja, tekniikoita, ajatuksia meillä on. Ja sen jälkeen teillä on mahdollisuus, että kuulette esittää kysymyksiä, ja ennen kaikkea sitten kello 3 aikaa, niin voitte mennä hihasta nykimään, jos kyseiset firmaissa asia kiinnostaa, jotka keskustelevat. Tavallaan ideansa, että vaan olette 1 tai 2 tai 3 firmaa mielenkiintoisia, menkää juttelemaan kanssa ja ottakaa lisää selvää. Mutta muistakaa kuitenkin se asia, että vaikka tästä tavallaan voisi ajatella niin päin, että ulkoistatte sitten TKI-panostusta jollekin firmalle, joka on tehnyt sitä asiaa, niin se tarkoittaa myöskin samaan aikaan, että teidän on pakko sitoa siihen omia resursseja, aikaa, rahaa, ihmisiä, ottamaan asiat käyttöön ja tutkimaan tarkemmin, mistä on kysymys. Tällä automaattisesti mikään ei tässä maailmassa tapahdu. Ja se on tavallaan tuhotuomittu semmoinen, jos olette jonkun uuden tekniikan käyttö ja kukaan tavallaan ei sitoudu käyttämään sitä. Se on niin kuin tuhon tuomittu tie. Joka tapauksessa en näillä saatesanoilla hieman ylittäen aikani vielä kerran tervetuloa kaikille yrityksille, tervetuloa kaikille starteille. Mahtavaa olette täällä tänään ja toivottavasti pitää hyvä ja hauska informatiivinen iltapäivä. Kiitos. Hyvä, kiitos. Kiitos Antti. Sitten seuraavaksi kuullaan vielä vähän lisää näkemyksiä alalta ja inspiroidutaan ennen pitchauksia. Eli Taavi Paananen, ole hyvä. Hyvä. Kiitokset Antti. Puhuttiin paljon tekoälystä, mulla siitä hieman lisää. Monella voi olla mielenkiintoista, kuka tämä nuori Anu täällä tänään teille jotain puhumassa on. Eli hieman omasta taustasta tähän alkuun. Mä oon tosi vahvasti ollut rakennustekniikan parissa niin kuin junnuna 13-vuotias 21-vuotiaaseen 7 vuotta, mutta myös siis siellä Aalto-yliopiston rakennustekniikasta löytyy opiskelua Peikko Groupilla, Luja-Betonilla, SRV:llä viimeisenä projekti-insinöörin roolissa kalastamaan tornitaloilla. Sen jälkeen hyppäsin tuonne startup-kenttään. Siellä toimin Junctionissa ja FR8 perusti, mikä on tällainen aika kansainvälisestikin startup-mielessä varsinkin Piilaksossa arvostettu startup-kiihdyttämö, jonka jälkeen sitten siirryin niin kuin viimeisen vuoden ajan Supercellille rakensin meidän koko tekoäly-innovaatio-ohjelman, se miten Supercell tulee tulevaisuudessa tekoälyä niin kuin hyödyntämään omissa peleissään, sekä sitten myöskin meidän AI-liidin kanssa viimeisen puolen vuoden aikana käytännössä johdin sitä meidän tekoälytransformaatiota Supercellillä, että miten me oikeasti otetaan palveluita käyttöön, mikä on meille järkevä yrityksenä, sekä sitten myöskin ylipäätään, että miten meidän kannattaa käyttää ulkopuolisia palveluntarjoajia. Ja kuten joku näki, sukunimi on Paananen, mutta Ilkalle, eli Supercellin perustajalle ja Toimarille en ole sukua, että sen haluan myöskin
myöskin tähän alkuun mainita. Ja minkä takia täällä tänään, niin itse asiassa viimeisen 2 viikkoa sitten lähdin Supersilta pois, en päättänyt jatkaa sitä roolia, vaan haluan lähteä niin kuin nimenomaan yhdistämään tämän mun tekoälyosaamisen ja rakennustekniikan niin kuin yhteen, ja sille suunnalle olen tällä hetkellä suuntaamassa. Siitä ei vielä tänään kauheasti enempää. Puhutaan nopeasti siitä, että miltä oikeasti tekoäly ehkä näyttää, mitkä on sen vahvuudet, mitä hyvää siinä on mun omin sanoin. Sitten sen jälkeen, että miten tekoäly tulee muuttamaan eri organisaatioita, miksi tekoäly varsinkin rakennusalalla tulee olemaan hyvinkin mullistava teknologia, miksi ei kannata itse lähteä rakentamaan näitä tekoälysysteemejä, vaan varsinkin niin kuin startupit, palveluntarjoajat siihen loistava vaihtoehto, ja sitten vielä loppuun se, että minkä takia nimenomaan startupit eikä nämä isommat organisaatiot, Autodeskit sun muut ole tähän tekoälykenttään hyviä vaihtoehtoja. Tai varmasti hyviä, mutta minkä takia startupit vielä parempi. Yes. Tämä on varmaan aika monille suhteellisen kertauksena. Kaikki tietää suurin piirtein, mitä tekoäly on. Klassisesti sehän on oikeasti vain niin matemaattisia malleja. Se on matematiikkaa, se on todennäköisyyksiä siitä, ja se on niin kuin teknologia, mikä ennustaa sitä, että niin kuin mitä tapahtuu seuraavaksi. Se tuotat sieltä tekstiä, se arvaa jo kaikilla tokenilla sen, että mikä on tavallaan niin kuin se seuraava asia. Se tarvitsee kontekstin, tarvitsee jonkun asian, mitä se niin kuin ymmärtää siellä taustalla, niin nimenomaan tämä tekstipohjainen tieto, minkä pystyy tarjoamaan kontekstina, on niin kuin tekoälyn suurimpia vahvuuksia. Eli dokumentit, raportit, sähköpostit, mitä rakennusalalla on niin kuin huima määrä, niin toimii loistavina esimerkkejä siinä, että missä tekoäly on vahvoilla. Sitten myöskin tavallaan toistuvat tehtävät, rakenteet, asioita, mitä tehdään useasti, voidaan antaa tekoälystä kontekstia, että niin kuin on useampia toistoja, mitä on aikaisemmin niin kuin tehty tietyllä tavalla, niin sillä voidaan niin kuin tavallaan myöskin paikallisesti opettaa tekoälyä niin kuin toimimaan tietyllä tavalla. Sitten myöskin suljettu ympäristö, että ehkä tavallaan tuossa en ole heikkouksina niin kuin maininnut tätä, mutta tekoälyn suurin heikkous on nimenomaan se, että niin kuin nämä hallusinaatiot. Että tekoälyllä ei ole tarvittavaa niin kuin tietoa, jonka takia se arvaa väärin, jonka seurauksena sitten tapahtuu virheitä, tapahtuu ongelmia ja tavallaan tulee lopputuloksia, mitä ei haluta. Niin jos tekoälyllä luodaan tällainen niin kuin suljettu ympäristö, missä se pääsee toimimaan, niin se oikeasti tuo suuria mahdollisuuksia meille myöskin rakennusalalla. Ja nopeus. Tekoäly pystyy oikeasti ottamaan niin kuin ihan valtavan määrä kontekstia yhteen ja tekemään siitä päätöksiä, tekemään siitä johtotuloksia, jonka avulla voidaan sitten oikeasti lähteä asiaa miettimään eteenpäin. Heikkoudet tänä päivänä vielä valitettavasti tekoäly varsinkin kuvissa on jossain määrin niin kuin haaste tekoälylle, että niiden niin kuin tunnistaminen, varsinkin pohjakuvat, mitä ikinä, että sen jos joku niin sanotusti kräkkää sen koodin, miten voidaan vaikka niin kuin pohjakuvista alkaa niin kuin laskemaan määriä sun muuta, niin tulee olemaan niin kuin hyvin rikas mies, mutta se on varsinkin rakennusalan kontekstissa vielä niin kuin heikkous. Sitten myöskin niin kuin luovuus. Se, että jos sulla ei oikeasti toista kontekstia, niin sä et pysty oikeasti lähteä niin kuin tekemään vielä mitään. Et se on vähän niin kuin tyyppisesti, että jos annat sulle jonkun todella hyvinkin niin kuin avoimen tehtävä jollekin vaikka harjoittelijalle tai muulle vastaavalle, niin saattaa lähteä niin kuin, luovumaan jotain ihan omaa, niin oikeasti se saattaa olla myöskin heikkous siinä tilanteessa. Ja kriittiset päätökset oikeastaan niin kuin sen takia, että kriittisiä päätöksiä yleensä kohdistuu todella paljon erinäköistä kontekstia, ja välttämättä se tekoäly ei pysty niin kuin antaa kaikkea kontekstia, jonka takia se kriittisten päätöksen tekeminen saattaa olla niin kuin hankalaa sille tekoälylle. Sitten enemmän niin kuin yritysorganisaatiotasolla, että mihin kaikkea se tekoäly tulee niin kuin muuttumaan, tai miten se tulee muuttamaan, mitä kaikkea se tulee niin kuin tuomaan yleiseen niin kuin tavallaan kenttään, yritysmaailmaan. Ensimmäisen tulee muuttamaan oikeasti sen, miten ihmiset itse työskentelevät, eli se, että me tullaan joka ikinen tulevaisuudessa käyttämään enemmän tekoälyavusteisia assistentteja, on se sitten vaikka niin kuin sähköpostin lukemiseen, tekstin tuottamiseen, niin kuin mitä ikinä, niin se koko ajan tulee enemmän siihen niin kuin päivittäisiin töihin. Sitten seuraava vähän niin kuin pylväs on ylipäätään se koko organisaatio, yritys. Organisaatio tullaan oikeasti ihan täysin niin kuin uudelleen organisoimaan. Ja tavallaan niin kuin se tekoäly, puhutaan tällaisista organisaatioista, missä tekoäly on näissä keskiössä ja sitten organisaatio rakennetaan se ympärille. Suomessa tällaista organisaatiota ei ole vielä ollenkaan. Me Supercellilla on mietitty paljon sitä, tai he Supercellille nykypäivänä muuttuu aina välillä helposti toi, kun niin pitkään puhunut meistä. Mutta
niin Ruotsissa vaikka Spotify on ensimmäisiä oikeasti tekoälynatiiveja organisaatioita, missä organisaatio teki kauhean ison niin kuin uudelleenjärjestelyn ihan vaan sillä, että voidaan laittaa se tekoäly keskiöön, ja sitten sen pohjalta, että mitä tekoäly ei pysty tekemään, niin sitten mietitään vasta ihmiset, että se tulee muuttamaan ihan täysin sitä mitä tavallaan niin kuin organisaatiorakennekin muodostaa. Kolmantena, mitä tarvitaan asiakkaille, että ylipäätään mikä tavallaan joka ikisen meidän yrityksen niin kuin lopputuote tulee olemaan. Että vaikka luulet, että rakennetaan tosi perinteistä vaikka niin kuin asuntoja tai muuta, niin se tulee muuttamaan sen, mikä sun lopputuote asiakkaalle on. On se sitten vaikka se, että tavallaan asuntoyhteydessä luovutat jonkun niin kuin vaikka asunnon ylläpitoon liittyvän jonkun applikaation, millä voit varata saunavuoroita tai muuta vastaavaa, tekoäly tulee sinne jossain kohtaa. On sitten se, että vaikka täälläkin on useita niin palveluntarjoajia. Itse olin niin aikaisemmin Peikolla töissä. Peikko tekee ihan klassisia niin teräspalkkeja ja sun muita. Niin vaikka tuote on hyvinkin perinteinen, niin heilläkin on iso teknologiatiimi, mikä tekee niin kuin tuotetta suunnittelijoille, joilla ihmiset pystyvät niin kuin paremmin suunnittelemaan niin kuin Peikon tuotteita erinäköisiin rakennuksiin. Ja siinäkin tullaan niin koko ajan enemmän varmasti niin kuin tekoälyä tuomaan lisää. Eli tavallaan niin kuin voisi helposti luulla, että hei, eihän minun tuotteeni, koska se ei ole normaali appi, niin eihän siihen mitenkään tekoäly tule niin kuin muuttumaan, mutta tavallaan niin kuin jossain määrin pidemmällä aikataululla joka ikisen lopputuote tulee myöskin muuttumaan. Sitten rakennusalasta. Me tiedetään, että ala on tietoa pullollaan, mutta välttämättä se tieto ei ole vielä oikeastaan pysty niin kuin mitenkään niin kuin tuoda yhteen paikkaan. Tieto on ihan niin kuin käsittämättömän niin kuin paljon, se on monimuotoista. Sitä on todella niin kuin monenlaisia niin kuin näitä tiedonlähteitä. Tiedonlähteet on niin kuin myöskin tosi erilaisia riippuen siitä, että minkälaisia ne työmaat on, jonka seurauksena aikaisemmin tällaisilla klassisilla deterministisillä systeemeillä, missä vähän niin kuin on aina yksi oikea, mikä sitten tuo paikasta X paikkaan Y sitten niin kuin saman asian aina jokaisella työmaalla, niin sellaisia systeemejä ei olla vaan voitu rakentaa, koska työmaat on täysin niin kuin erilaisia, ja nykypäivänä, kun meillä on tällainen niin kuin liima, jotka on niin kuin kielimallit, mikä pystyy ottaa tällaisen niin kuin erilaisen kontekstin, mutta sitten tuomaan sen niin kuin samaan systeemiin, niin tavallaan se mahdollistaa oikeasti sen, että tällaisia niin kuin hyvinkin epästandardisoituja olosuhteita, kuten vaikka niin kuin rakennustyömaa on, niin voidaan tuoda tällaisiin niin kuin standardisoituihin ympäristöihin, jotta oikeasti se prosessi voidaan tuoda niin kuin ihan uudelle tavalla. Ja sitten yksi tällainen niin kuin hyvinkin helppo niin käyttäjäkokemukseen liittyvä asia on se, minkä tavalla itse on vaikka huomannut hyvinkin, on se, että jos vaikka on niin kuin työmaarajapinnassa, sä lähdet jollain, ainoa laite, mistä voit käyttää työmaarajapinnassa kunnolla on niin kuin puhelin. Lähdet puhelimella vaikka projektipankista etsimään jotain isoja tiedostoja tai muuta vastaavaa, niin niiden lukeminen on käytännössä niin kuin mahdottomuus tai hyvinkin niin kuin haastavaa vähintäänkin, jos sä lähdet jotain niin kuin tietoa oikeasti niin kuin etsimään, että tekoäly pystyy oikeasti niin kuin tavallaan löytämään sulle huomattavasti helpommin tämän kaiken uuden tiedon ja tuomaan sen niin kuin huomattavasti lähestyttävämpään muotoon myös, koska se pystyy niin kuin reaaliaikaisesti muokkaamaan se tietoa, mitä se ikinä niin kuin löytääkään sieltä taustalta. Sitten muistutuksena, että minkä takia ei ihan liikaa kannata rakentaa itse, jos nimenomaan tavallaan niin kuin tämä digitaalisen tuotteen tai muun vastaavan niin kuin valmistaminen ei ole se sun niin kuin leipätyö. On niin kuin se, että jos sä oikeasti olet fokusoitunut siihen asiaan, varsinkin tekoälyaikatauluun, sun on pakko keskittyä täysin, mitä uutta sieltä tulee. Sun on pakko keskittyä täysin siihen, että miten vaikka jotkut tietyt protokollat muuttuu. Ja jos sä teet sitä täyspäiväisesti, sä et sitä pysty niin kuin hallitsemaan, jonka seurauksena, jos se sun leipätyö ei ole, niin sä et pysty tarjoamaan sun asiakkaille tai teidän omalle organisaatiolle parasta mahdollista tuotetta. Eli siinä vaiheessa, kun oikeasti sä keskityt siihen täysin, niin se on niin kuin mahdollista niin kuin tarjota niitä mahdollisimman parhaita ratkaisuja. Ja tavallaan tämä vauhti tulee vaan niin kuin vieläkin niin kuin nopeutumaan koko ajan, mitä nopeammin. Eli se koko ylläpito, se, että aina pystytään niin kuin integroimaan ne parhaimmat mahdolliset mallit, ratkaisut, niin se korostuu, että sulla on pakko olla sellaisia palveluntarjoajia, jotka oikeasti on niin kuin ajan hermoilla, mutta sitten myöskin pystyy niin kuin tavallaan ottamaan vastaan sun omia niin kuin preferenssejä siitä, että mikä on nimenomaan sulle se paras systeemi. Ja sitten myöskin tavallaan hyvänä osoituksena siitä, että teknologia on hyvinkin niin kuin uutta, ja jos sä pystyt tavallaan
niin kuin testaamaan useissa eri keisseissä sitä, että mikä se paras teknologia on, niin se hyvinkin näissä epämatureissa teknologiassa, kuten tekoäly on, niitä virheitä tehdään helposti. Että klassisia softasysteemejä, ne ei kuitenkaan ole hirveästi muuttunut viimeiseen 20 vuoteen, niin ne virheet on siellä tehty jo, niitä on testattu erinäköisissä olosuhteissa, näitä uusia systeemejä ei ole testattu. Niin kun niitä lähdetään niin kehittämään johonkin kontekstiin, ja jos sulla on pelkästään niin kun sun oman yrityksen konteksti, niin siinä vaiheessa sä et oikeasti pysty niin kun luomaan sitä parasta niin kilpailuetua. Että se painottuu vielä huomattavasti siinä. Ja sitten lopuksi startupeista, minkä takia nimenomaan startupit, kuten puhuin aikaisemmin, puhuttiin sit niin kuin nopeudesta ja sen tärkeydestä varsinkin tässä tekoälyaikakaudella, niin se tulee tässä niin kuin todella suuresti esille. Jos puhutaan, että niin kuin mäkin olen jotain keskustelua käynyt, niin muuta kysytään, että no, mutta eikö tämä Microsoft Copilot, että jossain kohtaa tämän tyyppinen asia tulee sinnekin tai muuta vastaavaa, niin se, että puhuttiin sitten niin kontekstista ja tavallaan varsinkin rakennusalalla, koska tämä on kuitenkin aika erilainen kuin mikään muukaan ala, niin se kontekstin ymmärtäminen, mikä voidaan olla sitten tekoälylle, on niin kuin todella tärkeää. Ja sen takia mitkä isot toimittajat ei pysty rakentamaan oikeasti niin kuin tälle alalle parhaimpia ratkaisuja. Ja startupit on nimenomaan se oikea väylä rakentamaan näitä, koska he pystyvät niin kuin liikkumaan todella paljon nopeammin kuin mikään iso organisaatio. He pystyvät integroimaan asioita ihan eri vauhdilla ja sitten myöskin tavallaan ottamaan palautetta vastaan. Että se tavallaan niin kuin iteraatio, niin kuin loopin, palautteen saaminen, niin se on niin kuin tässä tekoälyaikakaudella niin kuin todella tärkeää. Ja tavallaan jos olet isompi organisaatio, se on paljon hitaampaa, niin startupeissa, jos oikeasti haluaa niin kuin asiakkaana parhaimman tuotteen, niin startupit on se ainoa ja oikea suunta siihen päin. Hyvä. Mulla ei ollut tähän väliin mitään muuta. Suuret kiitokset Antille, että pääsin paikan päälle, että kysyttiin messiin. Sen verran vaan omasta taustastani vielä, että tosiaan pari viikkoa nyt Supercell on ollut poissa, mutta nimenomaan itse tuun tulevaisuudessa keskittymään noihin asioihin, missä tekoäly on hyvä rakennusalalla ja miten se voisi tuoda arvoa tulevaisuudessa, että siitä voidaan keskustella jatkossa. Tuossa QR-koodista voi mun linkkari löytää tai muuta, jos haluaa tätä kautta jatkaa keskustelua tai sitten vaan vetää hihasta. Kiitos. Kiitos. No niin, sitten päästään itse asiaan tänään. Eli aloitetaan ensimmäisestä ryhmästä. Tässä näkyy seuraavat 6 pitchaajaa. Eli jos täällä paikan päällä oli, jos oman firman nimen siellä näette, niin valmistautukaa kohta pitchaamaan. Eli vielä kertauksena, tosiaan kaikilla on 3 minuuttia aikaa pitchata, jonka jälkeen on aikaa 2 minuuttia kysymyksille ja kommenteille. Vielä sinne linjojen päähän tosiaan, jos kysymyksiä tulee, niin Mentin kautta niitä voi laittaa menti.com ja sieltä 1213 3791. Saadaanko vielä sinne streamin alareunaan näkyy nyt siellä. Eli niitä jos herää, niin voi laittaa ja sisällytetään mukaan siihen Q&A:hin. Mutta sitten ensimmäisenä meillä olisi AI Foresight, eli sieltä Kari, hyvä. Sulla on homma selkeä, mä tästä kohta pistän kellon käyntiin, sitten kun oot valmis siitä tosiaan klikkerillä, väärinpäin on klikkeri nyt, eli käydetään noin päin, sitten oikealle, ja aika alkaa NYT nyt. No niin, rakennusprojektin johto tai ylipäänsä rakennusprojektit tarvitsee reaaliaikaisen tilannekuvan. Jos haluaa kehittää tuottavuutta, niin se on sellainen perusedellytys, että on reaaliajassa tilannekuva, mitä tapahtuu, eikä pelkästään mitä projektissa tapahtuu, vaan mitä tapahtuu koko siinä niin kuin organisaatiossa, alihankkijat, suunnittelijat, valvojat, kaikki mukaan lukien materiaalitoimittajat. Ja siitä me ollaan vielä aika kaukana tuossa käytännön työmaissa. Edelleenkin on hajallaan tieto ei ole reaaliaikaista, katsotaan viikon vanhoja, 2 viikon vanhoja raportteja, aikataulu, syötetään kuittauksia tehdystä töistä myöhään, liian aikaisiin, ja tämä on se nykytila. Ja miksi tarvii tuollaisen reaaliaikaisen tilannekuvan, niin yksinkertaisesti se mahdollistaa paremman ennustettavuuden ja tuottavuuden ja mahdollistaa myös tekoälylle dataa.
iPhoneSatin ratkaisu on modulaarinen ratkaisu. Ensimmäinen taso on tilannekuva työmaasta. Dataa kerätään sisältä ja ulkoilta kameroilla, 360-kameroilla, paikkatiedolla, droneilla ja voidaan yhdistää kolmannen osapuolen järjestelmiä ratkaisuun. Tällä datakokonaisuudella tiedetään reaaliajassa, tehdäänkö suunniteltuja töitä työmaalla, paljon siitä on hukka-aikaa, paljon tuottavaa työaikaa, verrataan automaattisesti aikatauluihin, tekoäly tekee työn etenemäraportteja automaattisesti, kun dataa tulee sisään. Ja tämä on niin kuin perusedellytys ylipäätänsä koko tekoälyn käyttöönotolle. Ja me ollaan tuotu aikoinaan Vendi AI seuraavaan tasoon, joka analysoi tätä työmaalta tulevaa dataa ja tekee moduleissa eri määriteltyjä tehtäviä ja sitten kokonaisuudessaan koko tämä data, kerätyvä data on Vendin käytössä. Se automatisoi ja tuo myöskin niitä raportteja, mutta reaaliaikaiseen dataan perustuvia. Me ollaan toimittu jo 10 vuotta, että me ollaan aika iäkäs startup, jos voisi näin sanoa. Ja tuotettu palveluja 9 maahan. Ja käytännössä asiakas saa tilanneymmärrystä, parempaa ennustettavuutta, vähemmän reklamaatioita, kun ollaan niin kuin pulssilla koko ajan. Ja parempi hallittu, kannattavampi projekti. Se oli siinä. Hyvä, loistava. Kiitos paljon, pienet aplodit vielä. Hyvä. Löytyykö yleisöstä kysymyksiä tässä kohtaa? No, mä heitän tähän sitten yhden. Eli jos mietitään tätä työmaan johtoa, niin mikä on ensimmäinen konkreettinen päätös, mikä täällä reaaliaikaisella tilannekuvalla voidaan siellä tehdä? Sen datan perusteella voidaan tehdä. No voidaan todentaa vaikka, että... Joo, anteeksi, mikrofoni sanot. Joo, voidaan reaaliajassa todentaa, että tehdäänkö suunniteltuja tehtäviä. Eli kun käytetään viikkosuunnitteluaikaa ja aliurakoitsijat suunnittelee omia töitänsä, niin reaaliajassa nähdään sekä visuaalisesti että numeraalisesti, että tehdäänkö oikeissa paikoissa sovittuja tehtäviä. Ja reaaliajassa tulee myös tuottavuusanalytiikka siihen. Eli pystytään reaaliajassa puuttumaan poikkeamiin. Eetu Helminen, moi. 2 kysymystä. Ihan konkreettinen tapa, millä se tapahtuu, kun olette tehnyt sun alkuanalyysin, niin keskikokoinen rakennustyömaa, niin kuinka monta kameraa se tarvitaan, miten niitä valvotaan siellä niitä kameroita, ja sitten se toinen kysymys perään on, että no miten sitten tietoturva siitä, että kun siellä näkyy ihmisten naamoja ja kaikkea muuta, miten pystytte pääsemään siitä, tai pitämään huolta siitä? Joo. No isollakin työmaalla siis tarvitaan ulos semmoinen, sanotaan ihan alkuvaiheessa 1, se kattaa jopa tämmöisen 100x100 alueen, ne on zoomattavia teollisen mittakaavan kameroita, mutta yleensä sinne tulee 2 niinku, vastakkaisiin nurkkiin. Ja käytännössä mä voin ohjata meidän Skotlannissa olevaa asiakkaan työmaalla olevaa kameraa Suomesta, ja niin tekee se asiakas, kun se valvoo sitä työmaata. Ja sitten siellä on 360-järjestelmä, joka tallentaa sisältä kaikki tilat ja ulkoiltakin, jos haluaa, tai mestakamerat vastaavasti sisällä on laitettu paikkoihin, mitkä on synkassa aina työmaan johdon tuotantoalueisiin. Kaikki sensorit on siellä, missä tapahtuu, tai niitä pystytään esimerkiksi kameroita kääntämään. Kaikissa meidän noissa moduleissa noudatetaan GDPR, ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että asiakas voi päättää, että sumennetaanko ihmiset pois materiaalista vai ei. Ja työmailla on perehdyttämyskansio, on meidän materiaali, jonka sitten kaikki hyväksyy ja sopimuksissa on klausuulit. Hyvä. Sitten jos oliko siinä kysymykset? Hyvä, jes. Sitten siirrytään eteenpäin. Kello tikittää sen verran. Hyvä, kiitos. Sitten seuraavana Joni aikataulukonsultti ja siitä siirryt seuraavaan diaan, niin sulla alkaa aika NYT nyt. Yes. Viesti tilaajalle on se, että omista digitaalinen rakentaminen. Säästät sen 10 pinnaa rahaa ja saat joka 10. hankkeesi ilmaiseksi. Rakennusalan kehitys tuossa, kaikille tuttua.
Se ei ole kehittynyt, mutta yksittäisten tehtävien tekeminen on kyllä kehittynyt, ainakin mun silmissä, kun katsoo, mitä alalla on tapahtunut. Et varmaan jokaisessa siilossa hommat on vauhdittunut ihan merkittävästi. Mutta se syy, että miksi se kokonaisuutena ei kehity, johtuu siitä, että kokonaisuus ei ole koordinoitu kunnolla. Se vaatisi sen, että on keino laittaa kaikki asiat riittävällä tarkkuudella järjestykseen rakennushankkeessa ja mitata sitä pitkin matkaa. Tarkkuustaso pitää olla tällainen. Tuossa on lukujärjestys. Nauriskasken koulu Espoossa, 400 oppilasta, ne menee sinne aamulla. Jokainen tietää, mihin menee, mitä siellä tehdään, ja tunnin kuluttua, kun on vaihto, kaikki tietää, minne siirrytään ja mitä siellä tehdään. Nyt jos ajattelette sitä samaa porukkaa, että se 400 oppilasta tulee aamulla ilman lukujärjestystä sinne kouluun, niin se näyttää suomalaiselta rakennusprojektilta. Eli jos yhdeltäkin luokalta jätetään niin kuin jakamatta lukujärjestys, niin se sotkee kaikkien tekemisen. Et niin kauan kuin me ei laiteta kaikkea järjestykseen, niin meillä valitsee kaos. Ja aikataulu on yhtä kuin prosessi. Sillä sen voi ratkaista. Nykyisellään homma toimii suurin piirtein silleen, että tilaaja sysää vastuun eteenpäin, väyräkoitsija vastaa ja sitten katsotaan miten käy. Tulee seuraava hanke, sama homma, ei kehity, kolmas hanke. Edelleen ei hirveästi niin kuin kokonaisuutena kehity mihinkään. Edelleen ollaan tässä nykyisessä kannattavuuden tai tuottavuuden kehityksessä. No sitten tilaaja ottaa haltuun koko dataprosessin omasta hankkeestaan, omistaa sen digitaalisen rakentamisen, kuten tuo oranssi palkki tuossa selvästi osoittaa. Mutta siitä seuraa se, että kun omistajuus on yksissä käsissä tilaajalla alusta alkaen ja sillä ajetaan prosessi päästä päähän, niin sillä oikeasti voidaan päästä siihen, että toiminta alkaa kehittyä. Et meidän seuraava hanke ei ole siitä kiinni, kuka me valitaan pääurakoitsijaksi sinne, vaan se on siitä kiinni, että minkälainen prosessi meillä on ja miten me sitä ajetaan. Ja sillä saavutetaan tuloksia. Ja sitten lähtee se käyrä nousuun. Tästä voidaan sitten tauolla jutella. Kiitos Jouni. Se oli vielä jopa alitti aikamäärää. Löytyykö yleisöstä kysymyksiä Jounille? No, mä voin taas, mulla on täällä kysymyspatteristo valmiina. Eli jos mietitään tilaajaa hankkijaa, mikä on yksi muutos, mikä pitäisi tehdä heti hankkeen alussa, että se aikataulu oikeasti parantaa sitä tuottavuutta, että sitä ei vaan suunnitella, vaan se myös tehdään. No se on se kovin päätös siitä, että tehdään se muutos, että oikeasti halutaan omistaa se vastuuriskit ja myös kaikki mahdollisuudet, mitä liittyy siihen, että prosessi on meidän hallussa. Se vaatii niin kuin, ennen kaikkea se on mentaalinen muutos ja sen jälkeen toki soppareihin pitää viedä kaikki tämä, että saadaan asia toimimaan. Mutta se omistajuuden siirto sinne ylätasolle, jos omistajuus on jossain muualla kuin siellä ylhäällä, niin se ei ikinä tule se asia kehittymään kokonaisuutena. Et se on mun mielestä se avain siihen, että pystytään kehittymään. Ja se on myös kaikille muille steikkareille hyvä. Et jos tilaajalla on näkemys siitä, miten hankkeita vedetään tehokkaasti, niin todennäköisesti kaikki urakoitsijat, suunnittelijat muutkin pärjää paremmin siellä kuin tällä normaalilla sekavalla tavalla. Hyvä. Sieltä tulee yksi kysymys, eli oota hetki, saat mikrofonin sieltä. Noin. Semmoinen kysymys, että kuinka hyvin te olette saaneet tilaajia ottamaan sen datan omistuksen tai aikatauluomistuksen mukaan? Ei olla. Se oli nopea Vasta vastaus. 20 vuotta alalla. Kyllä se kohta. Nopea vastaus nopeaan kysymykseen. Hyvä. Mennään sitten eteenpäin. Kiitos vielä Jouni. Jes, sitten vuorossa Ainak ja Timo, eli siitä menet eteenpäin ja aika alkaa NYT nyt. Joo, kiitoksia. Meidän fokus on muutos- ja korjaushankkeissa, eli kouluja, toimitiloja, sairaaloita tähän muutoshanketta. Ja täällä se ongelma, mitä ratkaistaan, on se, että pohjakuvista päätöksiä yksinkertaisesti on liian pitkä matka. Eli mitä me tarjotaan on se, että pohjakuvista, eli PDFistä saa niin kuin minuuteissa luotua rakenteellista määrätietoa ja myöskin tilavaihtoehtoja sitten, minkälainen tämä tila voitaisiin tehdä. Eli mihin tarpeeseen, eli hankekehityksen alkuvaiheeseen, hiililaskemia, tarjouslaskentaa, eli siihen ihan niin kuin alkupäähän näiden hankkeiden kehitystä. Eli PDF-pohjakuvista saadaan niin mittoja, pinta-aloja, ikkunoiden ovien määriä, ja nämä voi sitten syöttää niin omiin laskentaprosesseihin, kustannuslaskentyökaluihin muihin sitten niin syötteeksi. Ja on tulossa myös, miten sieltä voidaan sitten tehdä tilamalleja helposti ja nopeasti. Eli tästä saatte käytännössä nähdä sitten, miten se toimii käytännössä, eli ladataan pohjakuva, ja
tämä hyödyntää tekoälyä, mutta kuitenkin niin, että ihminen on koko ajan siinä kontrollissa, että tekoäly voi tehdä virheitä, eli ihminen on tarkistanut, mitä tuloksia tulee, ja voi tarvittaessa muokata niitä helposti. Eli saadaan tämmöinen niin kuin, automaattisesti tämmöinen interaktiivinen tilamalli, jota voi sitten niin kuin katsoa niitä tietoja ja viedä sitten siitä yksinkertaisesti, tehdä tarvittaessa muokkauksia, ja sitten sen jälkeen sä voit myöskin määritellä esimerkiksi tiettyjä vaikka lohkoja sieltä, että tämä tietty alue, jos haluan tietyn alueen vaikka dataa, että joku vaikka neukkarihuoneet vaikka tästä tilasta, niin että mitä määriä siellä on niin kuin pinta-aloja ja muita seinäpinta-aloja ja juoksumetrejä ja ikkunoita, ovia ja niin edespäin, nämä saadaan ulos. Että nämä voidaan viedä sitten niin kuin vaikka Exceliin tai mihinkä haluttuihin niin muotoihin sitten ulos tästä työkalusta ja käyttää sitten miten halutaan siellä. Toinen, mitä me toivotaan tosiaan tilavaihtoehtojen generaatio joko käsin tai automaattisesti tosi nopeasti. Tämä on käytännössä tilanteessa, missä niin kuin arkkitehtiä ei kannata palkata, niin paljon tehokkaammin ja kustannustehokkaammin alkuvaiheessa voidaan saada niin kuin tämmöisiä tilamalleja niin kuin generoituu tästä tilasta. Ja nämä on myös muokattavissa olevia, helposti voi asiakkaalle näyttää, miten nämä toimii. Tänne saa jopa niin kuin kiertokalusteita niin kuin pelkästään valokuvien pohjalta niin kuin tuotuu mukaan. Ja seuraavaksi me tehdään sitten vielä, niin kuin, että miten tästä voisi tämmöisiä niin kuin tiettyjä laskelmia laskea, että kun kerran tämä data on, miten tiettyjä niin kuin nopeita laskelmia tästä tilavaihtoehtoista voidaan niin kuin laskea. Tämä on niin kuin tulossa olevia juttuja sitten. Eli käytännössä tosiaan siihen hankkeen olemassa olevan kohteen niin kuin lähtötietoihin vaihtoehtoja niin kuin nopeammin ja kustannusta, joka me haetaan niin kuin semmoista superskaalautuutta tähän. Ja oikeastaan se kysymys herää, että keillä on oikeastaan varaa enää tehdä niin kuin kovin manuaalisesti näitä juttuja enää. Mutta tosiaan kokeillaan oikeita kohteita, toimittakaa pohjakuvia ja katsotaan, mitä nyt saadaan hyötyä aikaiseksi. Timo@ainak.io voi laittaa mailia, jos on kysymyksiä. Hyvä, kiitos Timo. Löytyykö tässä vaiheessa kysymyksiä täältä yleisöltä tai sieltä lankoja pitkin, jos ei tule mitään? Mietitään tilan näkökulmasta tätä ratkaisua. Mikä on se niin kuin ensimmäinen konkreettinen hyöty siitä, että onko se niin kuin, parempi joku CO2-laskentaa, parempi joku tilaratkaisu, onko se mistä tarjouslaskenta, mikä se hyöty on? Ehkä se kaikkein yksinkertaisin use case voisi olla se, että hiililaskelmia on paljon nopeammin saada se määrätieto. Toinen on sitten hankekehityksen, niin kun tehdään hankekehitystä, niin siellä jos halutaan kokeilla eri vaihtoehtoja, niin se syntyy niin kuin sit samasta putkesta sit tosi helposti. Hyvä. Ei ole muuta kysyttävää tässä vaiheessa. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Seuraavana olisi Builderhead. Joo, kiitos. Tosiaan vielä Timolle uploadit. Eli nyt kävi HDMille. Tuli pieni breikki HDMille. Odotellaan hetki, se sieltä signaali varmaan kohta löytyy. Tulee palanen kerrallaan. Noin. Voit ottaa sen verran, annetaan sulla aikaa, että saadaan koko näyttö näkyviin tännekin. Noniin, jes, eli aika alkaa NYT nyt. Morjesta kaikille. Mun nimi on Julius Tuomikoski, olen Builderheadin perustaja, toimitusjohtaja. Ja me autetaan hankekehittäjiä, rakennuttajia ja kiinteistön omistajia viemään projektin hallinta uudelle tasolle. Ongelma on se, että tämä niin sanotusti arvoketjun yläpää, eli ne, ketkä nämä hankkeet omistaa, niin ne operoi tällä toimialalla kaikista huonoimmilla työkaluilla. Ja meidän tehtävänä on Builderheadin työkalustäkillä ja alustalla auttaa aika moneltakin kulmalta, että saadaan sekä tehostettua toimintaa, säästettyä rahaa, mutta myöskin sitten parannettua bisnestä kautta tehtyä siitä paremmin skaalautuvaa. Builderhead korvaa yli 10 irrallista järjestelmää rakennuttajaorganisaation näkökulmasta ja lähtien siitä, että kaikkien hankkeiden kokonaishallinta, tämmöinen niin sanottu portfolion hallinta, prosessit, tehtävät, dokumentit, aikataulut ja projektipankki muun muassa yhdistetään samaan systeemiin ja pystytään hyödyntämään muun muassa AI:ta ja muita moderneja teknologioita sitten yhden platformin sisällä. Ja totta kai ihan kaikkea Builderheadkään ei ratkaise, eli voidaan myös integroida sitten muihin järjestelmiin, joita me ei tehdä. Mutta ideana se, että läpi projektin elinkaaren hankkeet kulkee ihan varhaisesta aihiovaiheesta tai kaavoitusvaiheesta sinne takuajalle ja ylläpitoon asti. Me aina tehdään tämä järjestelmä, konfiguroidaan asiakasprofiiliin sopivaksi ja
meillä on monenlaisia kohderyhmiä ja se näyttää pikkusen eriltä, mutta ne täysin samat työkalut on siellä olemassa ja Buildereadia käyttää jo aika monet organisaatiot sekä Suomessa että maailmalla, muun muassa Espoo Asunnot, Vavi, Metsähallitus ja niin edelleen. Sitten meillä on muun muassa New Yorkista, nyt saatiin justiinsa vastikään ensimmäinen asiakas. Tuotetaan sekä suoria kustannushyötyjä että epäsuoria kustannushyötyjä asiakkaille. Eli tavoitetila olisi jopa se, että asiakkaille ei tule tämmöisiä suoria lisäkustannuksia, kun ne ottaa meidän järjestelmän, ja ne saisi sen lisäksi sitten mielettömän määrän niitä epäsuoria hyötyjä, mitä on sitten ehkä vaikeampi Excelillä perustella. Hinnoittelumalli menee niin, että perustuu asiakkaan volyymiin ja sitten tarvittaviin toiminnallisuuksiin täältä Builderheadin puolelta. Mun nimi on Julius Tuomikoski, Builderheadin perustaja, ja me autetaan rakennuttajia ja omistajia viemään projektin hallinta uudelle tasolle. Kiitos. Kiitos. Se oli lähes sekunnilleen täydellinen 3 minuutin pitchaus. Hyvä. Juliukselle kysyttävää tässä vaiheessa. Tuleeko mitään? No, kysytään tälleen, jos tilaa näkökulmasta mietitään, että mä nyt on asiakas ja vertailen eri tällaisia ratkaisutarjoajia, jotka lupaa tuoda tämän kaiken projektidatan yhteen paikkaan, niin kerro napakasti tiivistä vielä, että miksi just te olette oikea tarjoaja? Ei oikeastaan hirveästi ole vaihtoehtoja nimenomaan omistajan ja rakennuttajan näkökulmasta, joka toisi tuommoisen stackin. Jonkun verran löytyy maailmalta, ne on vanhoja paskoja, Suomesta löytyy myös vähän sieltä sun täältä. Mutta sanoisin, että meillä on uniikki kombinaatio työkaluja ja sitä datan hallintaa hyvin modernilla ja helppokäyttöisellä tavalla, ja asiakkaat on tykännyt. Hyvä. Kiitos. Aplodit vielä Juliukselle. Loistavaa. Sitten seuraavana meillä on vuorossa vahvistus Norjasta, eli Findable, ja mukana myös Vison. Olkaa hyvä. Aika alkaa NYT nyt. Yes, hello everyone. Findable is an AI-powered document intelligence platform built for real estate and construction. We can find in seconds what you today spend hours or even days trying to find in your documents. Findable and Vison, this one. Findable and Vison are partners, business partners in Finland, currently working on 2 big pilots with HusKiinteistöt, and my colleague Aaron will talk more about that later. Findable makes millions of building documents searchable, extractable, and actionable using AI in seconds instead of hours. With Ask Findable, you get instant answers from your documents, allowing you to make important reports and feedback for your building teams on, for instance, compliance, fire safety, and operations and management in accordance with local Finnish and EU taxonomy. The platform is in the Finnish language. Native SharePoint integration, no worries. Connect to Microsoft, Dolux, Congrid, no problem at all. Findable works as an intelligent layer on top of your building documentation and existing systems. Our platform provides automatic file names. So if you have a generic name, like a PDF, you can click on our AI file names and it will give you understandable file names that you can actually use. And we provide documentation completeness in our red flag report. You can search the whole building and you will find what you're missing, and you can then do fixes accordingly. Now I'll hand it off to Aaron, who can talk about HusKiinteistöt. Thank you very much, August. So as we are, vaihanpa suomeksi heti tähän alkuun. Eli koska me ollaan kunnianhimoisia ja koska me vähän halutaan ehkä haastaakin tätä, mitä Julius juuri mainitsi, me lähdettiin suoraan syvään päätyyn HusKiinteistöjen kanssa. Ja heillä toistu hyvin monet näistä haasteista, mitä tässä Taavin ja Juliuksen esityksen aikaan on tullut esiin. Eli nämä tiedot on vähän siellä sun täällä, ei ole yhtä mitään tämmöistä totuuden lähdettä. Se on hyvin pirstaleista ja eri paikkoihin tallennettua. Niin me lähdettiin sitten Tammisairaalan keississä käymään tätä läpi. Kerättiin kaikki tiedot oikeastaan tuosta kiinteistöstä yhteen paikkaan Findablesta.
hyvin helppo käyttää, jopa minä osaan sitä käyttää myös. Ja tästä sitten saatiin tosi hyvät kokemukset, ja seuraavaksi on sitten tarkoitus lähteä laajemmin tätä pilotoimaan vielä koko HUSin osalta. Meillä on pari muuta sairaalakiinteistöä, jossa me lähdetään tätä viemään eteenpäin. Tarkoituksena ja tavoitteena olisi saada koko HUS jossain vaiheessa haltuun, mutta katsotaan sitä sitten siinä vaiheessa. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Tässä kohtaa kysymyksiä Augustille tai Aaronille. Löytyykö yleisöstä tai sieltä mentistä? Tällä hetkellä ei. Mä täällä kysyn kaikki kysymykset. Kysykää joku muukin joskus välillä jotain. I'm going to switch to English for this one. Yeah, go ahead. So basically, is the biggest issue right now finding the information, or is it the quality of the information, or is it transforming that information from sort of the documents into actual work that maintenance crews, etc., are doing? Well, for the, sorry, yeah. Yeah, microphone. Sure. There we For go. our customers, obviously, it's finding the information that is really difficult. But by going through, for instance, a system like Dalux, so for the Tammi Sairaala Hospital, we went with the UIT through Dalux into our system. And by doing that, you get all documents accessible in the system right away, and you can start using Ask Findable to get your answers. And then you can download all the reports, and basically you can share with your team in just minutes what you usually would spend a lot of time doing. Good. One more question. Yeah, I'm over obviously here. helping Paavo out, so someone else asks questions, a few questions as well. Thank you. Maybe slightly more technical. Are you using semantic layers on top of RIGs as well, RAGs? Yes, yeah. Good. Anything else? No? Good. Quick round of applause. All right. Thank you. Thank you guys. Hyvä. Sitten viimeisiä viedään tämän ensimmäisen ryhmän osalta, eli Vacuum Woodtech ja Pasi. Ole hyvä. Siitä mikrofoni klikkeri. Kiitos. Diat eteenpäin ja aika alkaa. NYT nyt. No niin, Herrasen Pasi, Vacuum Woodtech. Ollaan Aalto-yliopiston spin-offi ja tarjotaan täysin uutta puurakennusteknologiaa sekä vertikaaliviljelyä. Eli rakennusyhtiölle tarjoamme puurakenteista vertikaaliviljelylaitosta integroituna asuinkerrostaloon. Tässä on 2 erilaista skenaarioa, eli on tämmöinen yhteisöllinen viljelytoiminta tai sitten tämmöinen integroitu tuotantolaitos. Mennään ensin tähän yhteisölliseen viljelytoimintaan, eli me voitaisiin toimittaa asuinkerroksen talon katolle vaikka tämmöinen farmi, missä voitaisiin harrastuksena viljellä mitä tahansa 365 päivää Suomessa ananaksista chileihin. Ja nyt tässä on paljon erilaisille ihmisille toimintaa. Toiset haluaa kasvattaa, toiset tykkää datasta ja oppia sitä tekemisestä. Tässä voisi järjestää vaikka tämmöisiä kasvatuskilpailuja, mitkä voisivat olla tosi mielenkiintoisia ihmisille. Seuraava skenaario on tämmöinen niin kuin teollinen tuotantolaitos, mikä on integroitu asuinkerrostaloon. Niin tässä on semmoinen hieno synergia, että toi tarpeeksi iso mittakaava kun mennään, niin toi tuotannon hukkalämpö pystyy lämmittämään passiivikerrostalon 4 kerroksen asti. Eli tässä voidaan generoida ihan merkittäviä kustannussäästöjä asukkaille. Ja lisäksi me voidaan tuoda tuonne tämmöinen uusi liiketoimintamalli tuonne asuinkerrostaloon tuomaan vuokratuottoa tälle talon omistajalle. Ja tämän pystyy rakentamaan kannattavaksi liiketoimintaksi joko tämmöisellä vuokraviljelijämallilla tai sitten vuokrataan suoraan tämä toimintatila ulkopuoliselle viljelijälle. Ja mitä me tehdään tämä puusta? On tämä meidän uusi puurakennusteknologia, eli meillä on tämmöinen täysin kapseloitu ontto puurakennuselementti, eli ensinnäkään se vesi ei pääse kiinni siihen puuhun, koska se on täysin kapseloitu. Ja ennen rakentamisen historiassa tämmöisiä rakenteita on pyritty välttämään sen takia, että kun se vesi on mennyt sen sisään, meillä ei ollut tapaa ottaa sitä pois. Mutta tämä rajoite me ollaan pystynyt murtamaan tällä meidän tyhjäteknologialla. Eli tämmöisessä tilanteessa on pistää kiinni tyhjä pumppu, ruvetaan alipainaa sitä moduulia, niin sen puurakenteeseen imetynyt kosteus rupeaa kiehumaan siellä rakenteen sisällä normaalissa lämpötilassa, ja me voidaan poistaa se kohteessa milloin tahansa. Jokainen moduuli on IoT-etäseurattu, me tiedetään milloin tämä pitää tehdä. Tässä on meidän pilottilaitos, rakennettiin Lukelle Aalto-yliopiston aikana tuommoinen pilotti. Silloin me käytettiin vielä ohutta alumiinipintaa tuossa moduulin päällä, mutta nyt tosiaan ollaan pystytty tuomaan tämmöinen itse asiassa biopohjainen läpinäkyvä pinnoite tuohon moduulin päälle, että se näyttää oikeasti puulta. Ja tämä meidän pilottilaitos lämpenee tällä hukkalämmöllä, eli kun siellä on LED-valot päällä, niin sitä ei tarvitse lämmittää Suomessa minään pakkaspäivänä, ja nämä kasvitutkijat on myös todenneet. Kiitos paljon. Hyvä, kiitos Pasi.
Tässä kohtaa kysymyksiä. Kellään hiljaista porukkaa tänään, mutta ei se mitään. Ehkä voidaan tuossa kohta tauolla, voitte mennä kaikkia pitchaa nykimään hihasta. Kysytään tälleen nyt, vaikka täällä onkin nyt fokuksena asiakasyritykset, tilaat, niin enemmän tällainen sijoittajankinen kysymys. Kumpi on niin kuin liiketoiminnallisesti teille kiinnostavampi? Onko se tämä vertikaaliviljelyn integrointi vai tämä kosteiden? Kyllä me ollaan niin teknologiakomppani, että me keskitytään moduuliin ja yritetään Joo. spinnata tämän vertikaaliviljelyn kautta, että me saadaan tästä niin kasvua ja päästään kiinni isompiin resursseihin, millä me voidaan viedä teknologiasta pidemmälle. Hyvä. Siinä oli tämän päivän ensimmäinen osuus. Ensimmäinen ryhmä oli siinä. Saataisiko vielä uploadit kaikille pitchaille? Hyvä. Ja mä joudun valitettavasti lähteä piakkoon, mutta mun yhteystiedot löytyy sitten tuolta ja myös tuossa on linkki meidän LinkedIn-sivuille, niin sieltä saa myös kiinni. Yes, ootas vaan, että saat mikrofonin vielä sieltä. Se menee linjoille, kato, niin saadaan tuonne logoon. Ihan tällainen mielenkiinnosta, kun en yhtään niin kun viljelyä tunne, niin miten tämä suhtautuu kustannuksiltaan perinteiseen kasvihuoneeseen? Tällä päästään kiinni kustannustehokkaan tai kaupallisesti kannattavan mallin nykyisiä kasvihuoneita vastaan. Ja yksi osatekijä on nimenomaan tämä lämpöenergian hyötykäyttö. Eli kasvihuoneesta tämä LED-valo ja hukkalämpö ei riitä lähellekään lämmittää sitä tilaa, vaan sinne joudutaan aika paljon pistää lisääkin vielä lämpöä. Ja tässä meidän mallissa se LED-valo ja hukkalämpö pystytään myymään sille asuntoyhtiölle. Eli sieltä tulee tosi suuret energiansäästöt tulee kysymykseen. Plus sitten saadaan hyötyä lokaatiosta, että voidaan saada lähemmäs kauppoja tai tuotteita. Mutta jos ne laitettaisiin pellolle vierekkäin, niin olisiko sitten kasvihuone edelleen niin kuin kustannustehokkaampi tänä päivänä? No se riippuu, pystyykö se hyödyntämään se hukkalämmön. Siinä on niin se, sun pitää olla se tarve sille hukkalämmölle, että voit myydä sen. Niin, mietin vaan, että jos sellaisen pystyisi tekemään, niin sittenhän te räjäyttäisitte pankin ihan niin kuin ilman kattojakin, koska näitä jonkin verran täällä viljellään kasvihuoneessa Pohjolassa. Kyllä, täällä paljon viljellään. Joo, kiitti. Hyvä. Nyt siirrytään tauolle. Kiitos vielä, Pasi. Eli noin 10 minuutin päästä jatketaan. Eli älkää siellä linjojenkaan päässä liian kauas kaikotko. Hetken päästä siis tosiaan jatkuu ohjelma tässä.
Joo. Hyvä, jatketaan ohjelmaa. Eli pyytäisin kaikki palaamaan paikalleen pikkuhiljaa. Tuolla näkyy kello, jos siellä haluaa, mutta mä kellotan itse myös, niin sitten joo. Jes, no niin, hyvä. Jatketaan sitten seuraavalla ryhmällä. Eli jälleen, jos täällä näette oman nimenne tässä porukassa tai oman organisaation nimen, niin valmistautukaa pikkuhiljaa pitchaukseen. Eli samalla meiningillä jatketaan 3 minuuttia aikaa ja sitten 2 minuuttia kysymyksille. Sen pidemmittä puhetta ensimmäisenä meillä on, sanotaanko tämä Helmi 1. Sanotaan Helmi. Rakkaan lapsella on monta nimeä. Eli Helmi, hyvä. Teillä on tosiaan tässä klikkeri. Siitä painaa oikealle, niin menee eteenpäin tuolla tavalla. Voitte sen ottaa siitä. Ja tosiaan pistä vielä tuon kellon valmiiksi. Ihan sekunti. Noin. Eli aika alkaa NYT nyt. Yes, eli Maria von Knorring on mun nimi ja tässä on John Björkbom ja kerrotaan teille Helmi 1:stä, eli mennään käyttöomaisuuden puolelle. Helmi 1 on visuaalinen, digitaalinen alusta, millä käyttöomaisuutta voidaan paremmin hallita ja hyödyntää. Eli ongelmana on yleensä se, että ettei nähdä organisaatiot, niillä ei ole kokonaiskuvaa siitä, että paljonko niillä on käyttöomaisuutta, missä se on, missä kunnossa se on, minkä arvosta se on. Ja se tieto on usein hajallaan, niin kuin ollaan puhuttu täällä ihmisten päissä ja Exceleissä ja kaiken maailman listoilla. Ja sitten kun tulee muutostilanteita, niin sitten on yleensä kiire ja sitten hyvää tavaraa heitetään hukkaan ja sitä ei saada organisaation sisällä kierrätettyä. Ja sittenhän nopeita päätöksiä ja hankitaan turhaan uutta kamaa, vaikka olisi vanhaa hyvää vielä käytössä. Sitten miksi kiertotalousmarkkina ei välttämättä skaalaudu, siellä on vähän sama just tämä näkyvyyden puute, eli toimitaan siiloissa, on paljon tosi hyviä pilotteja ja projekteja, mutta ei ole mitään semmoista yhteistä alustaa, ei ole yhteistä näkymää ja ei synny sen takia myös semmoista niinku riittävän kriittistä massaa, että saataisiin skaalattua sitä kiertotalousmarkkinaa. Eli siis tämä homma ei kaadu siihen, etteikö olisi tavaraa tarjolla, vaan ennemminkin siihen, että sitä ei nähdä. Ja tähän me halutaan tuoda ratkaisu Helmellä. Eli Helmi on digitaalinen alusta, joka tuo tämän käyttöomaisuuden näkyväksi, hallittavaksi ja hyödynnettäväksi. Eli nähdään, että se digitaalinen alusta se luo perustan kaikelle muulle toiminnalle. Eli sillä luodaan tämmöinen organisaation resurssipankki, jolloin sitten kaikki vapaat resurssit saadaan kiertoon ajoissa ja oikeille tahoille. Ja sillä tavalla siitä olemassa olevasta omaisuudesta saadaan paremmin hyötyä ja arvoa irti. Ja Helmi 1:n tärkeimmät hyödyt on siis tämmöinen visuaalinen tuotekatalogi, jossa on kaikki tärkeimmät tiedot siitä omaisuudesta. Me ollaan kehitetty siihen myös tämmöinen nopea, helppo inventaario Suomen parhaimpien inventoijien kanssa. Sitten siinä on tämmöinen sisäinen markkinapaikka, missä tosiaan se vapaa resurssi voidaan laittaa sisäisesti kiertoon ajoissa organisaation sisällä. Sitten näytetään euro- ja CO2-säästöt, kun kierrätetään, eli saadaan sitä motivaatiota tähän kierrätykseen. Ja sitten on mahdollisuus linkittää ulkopuolisia toimijoita tähän ja antaa roolikohtaisia näkymiä. Toimii selaimella, puhelimella, PC:llä. Tötinä. Aika on siinä. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Kysymyksiä tässä kohtaa? Keltäkään? Näkyykö? Tai siellä linjojen päässä? No, mietitään näin, että jos mä oon nyt asiakaspuolen edustaja, otan järjestelmän käyttöön, mikä mun arjessa muuttuu
ensimmäisenä? Mikä helpottuu tai nopeutuu tai halpenee? Mikä on eka juttu? Sä löydät tavarat, mitä sä omistat. Eli jos puhutaan rakennuspuolesta, niin ehkä rakennusmateriaalit on se, mistä puhutaan paljon ja halutaan kierrättää, mutta haasteena on se, että niitä ei kukaan varastoi ja resurssit on yleensä seinien sisällä niin kuin alkuvaiheessa, niin se on se targetti siinä. Eli työprosessi nopeutuu huomattavasti. Niin, ja saadaan tuotteet kiertämään. Kiertotalous paranee. Hyvä. Täällä on vielä kysymys. Joo, multa meni varmaan vähän ohi se, mikä se teidän niin asiakassegmentti, kohdissegmentti, onko se niin yritykset, jotka muuttaa toimitiloja usein, joilla on paljon niin omia kaiken maailman kalusteita ja assetteja, vai mikä tyyppi? Molemmat, eli TRB on toimitilakalustaja alun perin 40 vuotta vanha perheyritys, mutta rakennusmateriaalit on tullut mukaan tässä vähän niin kuin takaoven kautta, koska siellä se kierrätysprosessi on niin viety hyvin pitkälle. Se on vaan, että sitä materiaalia ei löydetä tänä päivänä riittävästi. No, meillä on varmasti ainakin synergiaa. Kyllä, ehdottomasti. Hyvä. Sitten vielä nopeat aplodit. Kiitoksia. Kiitos. Sitten on vielä seuraavana Inklus ja Sami. Hyvä, eli sulla on varmaan tässä kohtaa jo nyt tullut juoni tutuksi. On. Hyvä. Eli joo, siitä tosiaan klikkerillä, jos olet käyttää niin eteenpäin. Hyvä. Eli vielä voit sinne omiin. Noin. Aika alkaa NYT nyt. Oikein hyvää päivää ja kiitoksia omasta puolestani. Puhun riskien hallinnasta, joka on nyt ollut varsin ajankohtainen aihe, ennakointi, skenaarioanalyysi ja nyt varsinkin viime aikoina niin tämä ajalliset syklit on myös lyhentyneet, että sitä mitä Trumpi illalla, niin siihen me reagoimme sitten aamulla. Mutta mä vien tämän esityksen ensin tuonne niin projektien riskien hallintaan ja esittelen lyhyesti myös tuosta yritystä. Eli meidän tausta on tuolla presidentti Ahtisaaren CMI-järjestössä. Presidentti Ahtisaarehan korosti tämmöistä sidosryhmien mukaan tuomista prosesseihin ja siitä tämä meidän osallistava näkökulma. Ja toisaalta ollaan sitten paljon kehitetty tätä teknologiaa yhdessä Aalto-yliopiston systeemianalyysin laboratorion kanssa. Ja tällä hetkellä noin 23 työntekijää ja ensimmäinen AI-työntekijä palkattiin jo viime syksynä, että ollaan tässä niin kuin edelläkävijöitä. Mutta jos me ajatellaan tämmöistä kompleksista projektia, niin siellä on tiettyjä riskienhallinnan haasteita, jotka voisi tiivistää oikeastaan 4 tekijään, 8 on esillä. Yksi on, että siellä on paljon riippuvuuksia. Yksi riski saattaa johtaa toisiin riskeihin, joka vaatii semmoista systeemistä ja adaptiivista ajattelua. Yksi on se, että haastaa sitä, että siellä on usein paljon sidosryhmiä, paljon eri organisaatioita ja heidän niin kuin yhteistyökyky. Ja toki se jatkuva muutos, sisäinen muutos, mutta ulkoisen toimintaympäristön muutos ja tämä jatkuva epävarmuus, niin kyllä nämä haastaa sitä projektin riskien hallintaa. Ja nyt jos menen tuohon meidän ratkaisuun vielä, niin tyypillisesti riskienhallinta lähtee siitä riskien tunnistamisesta, niitä arvioidaan esimerkiksi laadullisesti, kvantitatiivisesti niiden yhdistelmästä. Analyysin tavoitteena on ymmärtää niitä riskejä ja sitten hallintatoimenpiteiltä viedään käytäntöön. Usein ne hallintatoimenpiteet sitten, jos niitä ei aikatauluteta, ne saattaa jäädä ilmaan ja tämä saattaa, että tämä on tämmöinen kertaluontoinen harjoitus, vaikka sen pitäisi olla pysyvää. Niin me osallistetaan tällä työkalulla nyt oikeastaan kaikki esimerkiksi sisäiset, mutta myös ulkoisia sidosryhmiä mukaan, jolloin tässä on sitten mahdollista osallistaa ja hyödyntää näiden sidosryhmien osaamista ja kokemusta, mutta samalla myös sitouttaa tähän riskienhallinnan toimenpiteisiin, jolloin sitten tehdään riskit näkyväksi ja siitä tulee tämmöinen yhteinen juttu. Mutta sen sanottua, niin sittenhän tarvitaan myös tätä AI:n tuomaa tukea, ja tämä AI voi toimia tässä nyt monessa roolissa. Ja väittäisin, että yhdessä tämmöinen osallistava riskienhallinta ja sitten tämä AI:n tuomat mahdollisuudet esimerkiksi niiden riskienhallinnan rikastamiseen voisi olla semmoinen voittava joukkue sitten tulevaisuudessa. Eli voidaan siinä 3 minuuttia on täynnä. Harmaita alueita ja analysoida ja meillä tuli tämä itse asiassa, jos mä sanon sen verran vielä, että tuli just tänään ulos tuo AI-assistentti, joten pahoittelut, että jos ne oli semmoinen innokas tähän, niin toin sitä esiin. Ja sitten vielä... Nyt tosi nopeasti sitten. Joo. No joo, se nyt jumiutui sitten, mutta
Jos olette kiinnostunut veloituksettomat proof of conceptista tai demosta, niin tulkaa Kiskasen hihasta. On vähän vanha takki, että jos se jää käteen, niin ei voi mitään. Okei, kiitoksia. Kiitos. Pahoittelut. Eipä mitään. Kysymyksiä Samille tässä kohtaa? Ei löydy. Myös muistutus sinne Alalla riskit on hallussa. Selkeästi. Muistutus sinne Mentiin voi myös laittaa niitä kysymyksiä, eli menti.com. Kyllä, ja sähköposti. 3 sähköposti voi Sami laittaa. No, kysytään tällainen, että miten varmistaa, että se AI ei vaan tunnista niitä riskejä, vaan se myös menee siihen käytännön niin kuin päätöksentekoon? Joo, no AI voi auttaa siinä riskien identifioinnissa. Esimerkiksi jos sulla on joku infraprojekti ja se konteksti ja sitten ne tiimit lähtee tunnistamaan sinne riskejä, niin se voi ikään kuin hahmottaa sellaisia harmaita alueita, mitä me ei välttämättä tullut mieleen. Sitten se tiimi voi validoida, että hei, ottaisimme me tämä mukaan, jos me ollaan työmaalla tai sitten jossain virtuaalisessa big room-ympäristössä. Eli se auttaa ja ohjaa vähän ja sen tiimin kanssa parhailla. Eli AI ei tee niitä ratkaisuja, vaan sen validoinnin tekee aina tiimi ja ihminen. Se on tosi tärkeä juttu. Ja sitten ne voidaan ottaa mukaan. Ja nyt tämä kehittyy sitä mukaan, että esimerkiksi ulkoiset datalähteet voidaan ottaa mukaan, että jos siellä on vaikka projektissa tiettyä dokumentaatio, esimerkiksi sairaalan rakentamisessa, me ollaan hyödynnetty vaikka sairaalan rakentamisen julkaisuja, että mitkä riskejä siellä on, niin sieltä voidaan luoda joku siemenriskilista, jota voidaan sitten lähteä viemään eteenpäin. Eli on monta tapaa hyödyntää tätä riskienhallintaa, ja varmaan yhtä oikeatahan ei ole olemassa. Mutta pyritään tukemaan sitä riskitiimiä tai ylipäätään sitä tiimiä, että riskinhallinta olisi sitten yksi tärkeä osa-alue, mikä siellä hoidetaan. Täällä puhuttiin tilannekuvasta ja muusta, niin riskit on siellä myös keskeinen ja se voidaan sitten tuottaa siinä tämmöisen ulkoisen rajapinnan kautta. Hyvä, kiitos. Aplodit vielä. Sitten siirrytään täältä noin. Eli seuraavana meillä on vuorossa Coherent ja Lauri. Saat tuosta klikkerin ja mikrofonin, kaikki kädet täyteen. Eli kiitos. Siitä kun painat seuraavaa, niin lähtee. Eli aika alkaa NYT nyt. Hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon Lauri Hartikainen Coherentilta. Kaikille varmaan, jotka tekee infrarakentamisen tai kadurakentamisen kanssa töitä, niin tämä asia on tärkeä ja tuttu. Eli kaikille on tuttu se, että työkone odottaa sille tarkkaa sijaintia Gepsistä, takymetristä tai että mittaaja tulee sen osoittamaan. Me ollaan Coherentilla lähdetty muuttaa tätä 4,1 miljardin globaalia ongelmaa. Eli jokainen työkone, joka tekee tarkkaa työvaihetta, olko se jyrsintä, tasaus, kaivuu tai vastaava, tarvitsee tarkan paikan. Ja nykyään se tulee Gepsistä. RTK-Gepsistä tai vastaavista hyvinkin yleisesti. Ja siitä on tullut meille sellainen jokapäiväinen asia, että me ei edes oikein huomata sitä ennen kuin se loppuu toiminnasta. Tosiaan Gepsi, niin kuin kaikki ovat uutisiakin lukeneet ja katsoneet, niin on herkkä järjestelmä. Se on herkkä järjestelmä jo pelkästään toimiessaan silloin, kun on niin kuin maastoesteitä, urbaaneja kanjoneita, kaupunkirakentamisen haasteita, jne. Mutta nyt on tullut lisääntymismäärin jammaus ja spoofi mukaan, ja sen lisäksi vielä meillä on sellainenkin tilanne, että aurinkomyrskyt ja avaruuden aktiviteetti on kasvanut merkittävästi. Tämä johtaa siihen, että jopa noin 2000 € päivässä per kone häviää tuottavuutta, kun nämä Gepsit-järjestelmät ei toimi. Me ollaan Pohjolassa vähän näiden kaikkien keskellä, eli käytännössä meitä vaivaa eniten nämä kaikki. Ja kuten tosiaan todettua uutisissa, tämä asia on jo ihan arkipäivää. Tässä on siis viimeisen 6 viikon ajalta nämä uutiset eri uutislähteistä. No, kun se Gepsi ei toimi, niin me kompensoidaan lisäämällä henkilöstöä, me kompensoidaan lisäämällä työvaiheita, me kompensoidaan tuomalla sinne kentälle lisää porukkaa tekemään tätä työkoneohjausta. Ja samaan aikaan, kun meitä vaaditaan tekemään enemmän ja enemmän automaatiota ja tehokkaammin, niin samaan aikaan me lisätään sinne manuaalisia palasia. Tämä ei voi toimia. No, Coherent on kehittänyt tähän toisen ratkaisun.
Me ollaan tehty tällainen gridijärjestelmä työmaalle, joka pystytään tuomaan mille tahansa työmaalle, kaupunkityömaalle, louhokselle, tunneliin tai vastaaviin. Ja me luodaan tuonne lokaali gridi, joka toimii yhtä tai samalla tavalla kuin Kepsi. Ja toimii myös rakennusten lähellä kaupunkirakentamisessa. Se oli siinä. No niin, 3 minuuttia. Menee yllättävän nopeasti, kiitos. Nyt jäi prese kesken. Jäikö kysymyksiä? Ehdittiinkö kaikki kertomaan? Sieltä tulee yksi kysymys. Ottaa sitä mikrofonia, niin saadaan linjojen päähänkin. Joo, kiitos paljon. Ihan tosi siistin näköinen tai siistin oloinen systeemi, niin oliko tuossa silleen, että siinä on joku alue, että noita tukareita periaatteessa sitten laittaa niin paljon kuin tarvitaan ja sitten se kattaa aina sitä vaan laajemman alueen? Joo, kyse on juuri tästä, että käytännössä tällä hetkellä me katsotaan noin 200 metriä alueen ja sitten lisäämällä tukiasemia voidaan tuoda sitten lisää laajuutta. Eli se on niin kuin periaatteessa 200 metriä tukareiden välillä näin niin kuin karkeasti. Vau, aika siisti. Hyvä, linjojen päässäkään ei tarvitse kysymyksiä. Eli hyvä, nopeat aplodit vielä Laurille, kiitos. Kiitoksia. Sitten seuraava pitchaaja lauteille. Nyt olisi Make Beam ja Leo Salomaa. Sullekin varmasti on tuttu kuvio. Tuosta klikkerin kanssa painat oikealle, niin menee eteenpäin. Ja puhun tähän, eikö niin? Sä puhut siihen. Joo, okei, hyvä. Kyllä, just tämä tuttu juttu, hyvä. Eli 3 minuuttia, aika alkaa NYT nyt. Joo, moi. Make Beam on yrityksen nimi. Mä näytän teille demon siitä, että miten piirustuksista tehdään tietomalli automaattisesti tekoälyllä. Ongelma, jota tässä ratkotaan, on se, että olemassa olevien rakennusten piirustuksista kerätään jatkuvasti dataa moneen kertaan. Se on suunnitteluun, määrälaskentaan, energiasimulointiin, pinta-alojen hallintaan, jne. Tämä on manuaalista, toistuvaa, hidasta ja kallista asiantuntijatyötä. Ja teillä on jo nyt lähtötiedot tämän asian automatisointiin. Tarvitaan piirustuksia PDF- tai kuvamuodossa, ja ne syötetään, katsotaan lähteekö video käyntiin. Lähtee, all right. Syötetään pohjapiirustuksia makeabim.com verkkosivulle, ja sen jälkeen voidaan myös syöttää julkisivukuvia. Piirustusten ei tarvitse olla mitenkään täydellisiä. Painetaan Generate BIM. Tekoäly miettii hetken. Siinä menee ehkä 5 minuuttia, ja jonka jälkeen se palauttaa meille helpon, kevyen tietomallin, joka näkyy hyvin huonosti tällä näytöllä. Jos me voidaan tarkastella sitä 3D:ssä, mutta me voidaan myös editoida sitä 2D-näkymässä. Me voidaan mennä tällaiseen 2D-näkymään ja valita sieltä esimerkiksi seinäobjekteja, muokata niitä voidaan lisätä, poistaa. Sama juttu ikkunoille ja oville. Sen jälkeen tallennetaan muutokset, päivitetään malli ja ehkä se on sen jälkeen valmis ladattavaksi. Tästä saadaan yhteen toimiva ja konsistentti BIM-malli. Sitä voidaan käyttää esimerkiksi IDA-ICE energiasimulointiin, voidaan käyttää suunnitteluun Revitissä, määrälaskentaan Solibrissa, sitä voidaan käyttää kiinteistöhallinnan järjestelmissä, siitä tulee Excel, jos halutaan, jne. Tämä on 20 kertaa nopeampi kuin että tekisi saman asian manuaalisesti. Esimerkiksi yhden kohteen tietomallin tämmöisen olisi mennyt 5 tuntia, tällä se meni vartissa, plus vartti automaattista prosessointia. Ja ehdotankin silloin kuulijoille, että he kokeillaan tätä yhdessä teidän kanssa. Esimerkiksi silloin, kun teillä on projekti, jossa tarvitaan esimerkiksi energiasimulointiin malleja, tehdään malleja teille kustannustehokkaasti tai määrälaskentaan. Hinnoittelu on 10 senttiä per objekti, mikä tarkoittaa seinää, ikkunaa tai ovea. Siinä kaikki. Me voidaan kanssa tuottaa näitä malleja palveluna, lähettää meille piirustuksia, lähettää malleja takaisin. Ollaan toimitettu malleja ympäri maailmaa, esimerkiksi Suomeen, Eurooppaan, Yhdysvaltoihin. Suomessa esimerkiksi asiakkaat on ollut Heka ja Helsingin kaupunki. Tässä taustalla on Giganörtti-tiimi. Me ollaan kehitetty tämä Suomessa, suomalainen startuppi. Ja jutellaan lisää, olkaa yhteydessä. Halutaan esitellä tätä teille ja kuulla siitä, että miten tämä voi ratkoa teidän haasteita. Se olikin varmaan 3 minuuttia. Se oli jopa 9 sekuntia jäi vielä peliaikaa nyt. No niin, lisää kysymyksiä. Hyvä, kiitos Leo. No niin. Hei, saa grillata, saa esittää vaikeita kysymyksiä, saa esittää helppoja kysymyksiä.
tyhmiäkin kysymyksiä saa esittää. Saa esittää mitä vaan kysymyksiä Joo. tässä kohtaa. Tuleeko mitään? Nyt sieltä tulee. Joo, no niin. Hieno pitsaus. Monesko kerta toi oli? Varmaan 100 tässä kohtaa. Kiitos. Se oli helppo kysymys. Nyt se oli on helppo vaikea kysymys. No, teillä on tässä kohtaa teillä on ollut jo asiakkaita. Mistä te olette nähneet, että yleensä on tullut asiakkaan puolelta palautetta, että on tullut eniten hyötyä? Onko niin energialaskentaa, määränlaskentaa siihen suunnittelutyöhön? Missä on tullut se niin kuin isoin tavallaan hyöty? Se vaihtelee paljon, koska niin kuin eri asiakkailla on erilaiset ongelmat, mitä ne haluaa tällä ratkoa. Toki kustannustehokkuus on yksi sellainen iso asia. Tietysti. Että siis ylipäätänsä se iso syy, miksi BIMiä ei käyttää enemmän, on, että se alkuvaihe on kallis, ja tällaista voidaan ratkoa, koska tämä tekee sen pitkälti automaattisesti. Hyvä. Tuleeko muuta? Sieltä tulee. Odotellaan taas mikrofonia. Yes. Nyt ihan hirveästi on manuaalisesti BIM-malleja nostanut pystyyn, mutta eikö toi 20-kertainen nopeus ole niinku raakasti niinku vielä konservatiivinen näkemys, koska mulla on kyllä vahva epäilys, että ei 5 tuntia tuohon riittäisi, jos alkaisi käsin sitä silppukasaa lyömään kanssa. Ihan vaan tällaisena. Ei riittäisikään. Tämä oli sellainen kohde, jossa sen mallin tarkkuus ei ollut ihan maksimaalinen. Silloin sen saa tehtyä ehkä 5 tunnissa, mutta sitten jos me puhutaan esimerkiksi, mennään paikan päälle, mitataan pistepilvi, mennään kotiin toimistolle, mallinnetaan se siitä pistepilvestä, prosessoidaan sitä, sitten tehdään virhe, tehdään se uudestaan, ja verrattuna siihen, että tällä voidaan tehdä useita malleja rinnakkain pilvessä, niin se, siis 2-kertainenhan on konservatiivinen nämä asiat huomioiden. Mutta se käyttötarkoitus on myös hieman erilainen. Nämä mallit ei ole ihan yhtä tarkkoja kuin mitä saisit pistepilvestä, mutta nämä on huomattavasti nopeampia ja kustannustehokkaampia. Aivan. No, mutta siisti systeemi. Ollaan kerran testattu. No niin, hyvä. Jep. Hyvä, kiitos. Aplodit vielä Leolle. All right, next we're going to switch to English for one pitch. Come on up. We have Mr. Damon Hernandez from Mixed Reality. I'm sure you've probably gathered all the pertinent information on length of pitch and everything at this point. Absolutely. I'm going to give you a microphone. When you switch this slide, it'll be yours, and you have 3 minutes, starting 3, 2, 1, go. Fantastic. So, hello, everyone. Thank you for switching to English. My name is Damon Hernandez, and for 20 years, I've been driving digital solutions in the built environment sector. Everything from a timber fabrication company, smart building systems, even to growing globally innovation networks. And across all of this, I've noticed the same problem, right? Is that we in the building industry, we have data and we're collecting more and more data, but we don't know how to communicate it very well. And so, you know, how many of you have this, right? That work in the industry, you're spending a lot of times in PDFs and PowerPoints. I often tell people, they say, what do you do? And I say, the honest answer is I spend a lot of time in emails and PowerPoint, because that's the reality. And so with my friends in the engineering and construction field, I saw that this was a problem. The amount of time that's actually being spent to do the reporting, the amount of time that's spent trying to align stakeholders across, you know, things in context and time is time consuming. And it's just ever growing and increasing. So to address this problem is why we came up with Mixed Reality. And at the core, we're a spatial communication platform. We take your real world data and essentially put it into the context of time and space. Similarly, like with every story we heard growing up, once upon a time in a land far away, and here is your data. And we try to make this super simple for people, right? The idea is that if you can click, type, or talk to an AI, you have an assistant who can assemble this information for you. You simply just click, and again, like everyone's familiar with, you reference the information, and then essentially you assign what collaborators and stakeholders are on that, and then simply you publish this. And you publish it into a narrative that is essentially a progressive web app. So now people don't have to download anything. They don't have to go through 40 different slides of a deck. They have a conversational AI that they can chat with that uses the maps as putting things into the time and the context of where it actually goes. And we're seeing that, you know, one of the problems with new companies is risk mitigation. It's hard for you as an enterprise to take on a company because I'm here today with the best of intentions, but I can be gone tomorrow. And so now you've given me a lot of value that can be lost. And that's where we take a different approach, right? One, we believe, and I say this as an American, that Europe needs to get the hell off of US servers and others. So we let you have control over your data.
We give you back ownership of that. We reference, we don't own your information. And we actually let you download the Progressive Web app if you want to host it yourself. So this way, you do not lose the value that you put by taking the risk on a new company. Because as we all know, that is an issue of adoption in our industry, is the risk. No matter how many millions you raise, you may not find product market fit and be gone. So we're about your data and your control. And we're pretty much around, as you see up here, faster stakeholder alignment, and that's clear 3 project minutes. communication. And ultimately, we want to give you your time back. Perfect. Thank you, Damon. Any questions? This time in English. I know, scary. I expect none because I'm in Finland. We have one. Yeah, we can do this. I'll ask a stupid question. How would you apply this to the construction industry in the most easy way? That is a great question. What we're finding is again, stakeholder alignment. So one of the projects that we did here was for the Building Information Foundation, where essentially they had to communicate a project that they were doing with the Sitra Innovation Fund on around saying, how do we educate the public, building owners, and then essentially the investors. So that's one way that we use that, okay? With Siemens and their energy grid and their electrical systems, they're saying this is a much easier way for us to be able to assemble the high voltage regulators and others that we're doing, and then put this into something that's very easy for people to experience. In the US, we have essentially home builders who are using this as essentially a graphical user interface front end for their digital fabrication back end. So that's what's really exciting, is that when you give people the tools, right, it's like the hammer. Hammer can be used to build everything that's in here. And so that's what's been fascinating for us to find, Leo. Great question, is that there's not one specific thing. It's really like, if you deal with real world data, you want to be building or making decisions, not explaining and being in PDFs and PowerPoints, right? And ultimately, our goal is to get you to your murky or that cold beer faster. So it's a great call. Exactly. Great. God's Resonates work, well as with they the- say. With the crowd. Good. Thank you. Thank you, Damon. Hyvä. Sitten vaihdetaan takaisin kotimaiseen. Tässä vielä mixerdi.com Damon yhteystiedot. Hyvä. Sitten taas tauko, reilu 10 minuuttia. Käydään kahvilla ja jatketaan sitten kolmannen porukan kanssa.
No niin. Sitten on aika iltapäivän viimeiselle ryhmälle pitchaa ja tuossa Metro, Pictue, Planvera, Raksale ja viimeisenä sitten Twin Base. Eli tässä kohtaa Juoni on varmasti jo tuttu. Pyydänkin nyt sitten Metrokilta Jussin tänne pitchaamaan. Eli hyvä, voidaan antaa uploadit sieltä, kiitos ylös. Tosiaan sulla on 3 minuuttia aikaa, tuosta vielä saat siitä mikrofonin käteen, laitan ton kellon valmiiksi, tuosta klikkerillä päästä eteenpäin ja tosiaan 3 minuuttia, sit mä tuun katkaisemaan, jos siihen asti menee. Eli sulla alkaa aika NYT nyt. Kiitos. Mun nimi Jussi Virla, mä oon Metrokin perustaja, toimitusjohtaja. Ja sattumalta just tuli meidän omasta tapahtumasta, niin saatte ihan tuoreen presentaatio. Julkaistiin 3 uutta tuotetta ja saan nyt kunnia tässä kanssa 2 tuntia sitten julkaistui tuotteita niin myös esitellä. Kiitos tietenkin meidän asiakkaille. Meillä on 400 firmaa Suomessa ja Ruotsissa, pieniä ja suuria, urakoitsijoita, suunnittelijoita, tavarantoimittajia, energiayhtiöitä. Mutta mennään itse asiaan, eli meidän uusiin tuotteisiin, niin me ollaan 6,5 vuotta kehitetty rakentamisen tietokantaa ja enimmäkseen niin rakennushankkeesta tarjottu palvelua. Ja nyt me ollaan niin lennetty uusiin tuotekategorioihin. Ja me uudistettiin meidän rakennushankkeet tietokanta, eli meillä on kaikki Suomen rakennushankkeet yhdessä palvelussa, yli 100 000 rakennushanketta. Sitten täysin uusi tuotekategoria. Meillä on koko Suomen kiinteistörekisteri, mistä löytää tyhjiä tontteja, olemassa olevia rakennuksia, alue- kiinteistökehitykseen, hankekehitykseen kehitetty palvelu. Sitten 3. äärettömän iso segmentti on niin kuin julkinen sektori. Niin meillä on siihen oma tietopalvelu, eli ei pelkkää Hilmaa, vaan myöskin niin kuin kuntien, hyvinvointialueiden, valtiovirastojen niin kuin päätöksentekodokumentit. Niin meillä on kaikki tämä kahlattu tekoälyllä läpi, ja sen kanssa pystyy sitten käymään läpi niitä investointeja. Lyhyesti siis meidän tuote on tämmöinen automatisoitu tekoälyohjelmisto, kerää dataa tuhansista eri lähteistä. Meillä on datasopimuksia viranomaisten kanssa, mutta sitten myös kerätään avointa tietoa internetistä. Tuotteesta nopeasti meillä on taalisen rakennushanketietokanta, eli vähän tuommoinen karttapalvelu, missä näkyy rakennushankkeet. Tiedot tulee esimerkiksi uutisista, kuntien dokumenteista, yrityksien verkkosivuilta, mitä sitten rikastetaan tekoälyllä ja maanmittauslaitoksen PRH monista niin kuin rekistereistä. Me ollaan 4 vuotta itse kehitetty tekoälyä, ja sitten uusimpana juttuna niin me tuotiin nyt GDPR-yhteensopivat yhteystiedot, eli meillä on yrityspäättäjien yhteistietorekisteri. Niin tämä oli tietenkin iso juttu meille, koska se on nyt täysin automatisoitu, ja nyt löytyy yhteystiedot. Tekoälystä, yhteystiedoista, mennään eteenpäin. Maahankinta, meillä on rakennusliikkeille ja hankikehitykseen niin kuin palvelu myöskin. Eli miten löytää kehityskelpoisia tai tyhjiä tonttia. Tässä on nopea yhteenveto meidän palvelusta. Lyhyet sanottuna Siinä 3 minuuttia. Eli nyt jos ihan nopeasti 10 sekuntia, jos vielä lisäaikaa tiivistät nopeasti siitä. Siinäpä se oli. Hyvä, se oli siinä. Hyvä, kiitos Jussi. Jää vielä hetkeksi tähän, jos tulee kysymyksiä. Tuleeko yleisöltä mistään kysyttävää? Onko siellä lankojen päässä? Sieltä on yksi. Noniin, siitä saat mikrofoninkin. Noin. Tämä alkoi kiinnostaa, toi Public Investments, oliko tuotteen nimi, niin onko siinä myös tämmöistä niin kuin ennakoivaa kautta olemassa olevia tarjouspyyntöjä ja sitten pystytäänkö sillä luomaan arvoa, että siellä on jo niitä tehtyjä päätöksiä ja millä tavalla? Joo, eli kaikki tätä Hilman, mihin tulee kilpailutukset, mutta sitten kun käytetään julkista rahaa, niin olipa kunta, hyvinvointialue ynnä muut yhtiöt, niin löytyy se päätöksentekodokumentit, eli se on niin kuin läpinäkyvää se päätöksenteko, kun
se mietitään, että mitä investoidaan mihin, niin se kaikki keskustelu niin kuin saadaan meiltä. Niin me voidaan, niin kuin, jos kunnat tekee vaikka, että heillä on 10 koulua omassa kunnassaan, niin nehän tekee 5-vuotisinvestointiohjelmia, että mihin ne satsaa. Niin me pystytään tunnistamaan näitä signaaleja ennen kuin ne tulee sinne julkiseen kilpailutukseen. Hyvä. Onko muuta? Tuleeko nopeata kysymystä? Ei tule. Hyvä. Mennään eteenpäin. Kiitos vielä Jussi. Yes. Sitten seuraavana meillä olisi vuorossa Piktue ja Ville. Sieltä saat mikrofonin käteen. Siinä on klikkeri, millä voi mennä eteenpäin. Eli tosiaan 3 minuuttia aikaa ja aika alkaa nyt. Hyvä. Eli Piktue on kuvadokumentoinnin uusi standardi, eli me halutaan määrittää, miten kentällä kuvadokumentaatiota tehdään. Ja yleisö yksi lyhyt kysymys, kuinka monella on työkuvia omassa puhelimen galleriassa? Yes, aika monella. Ja kuvadata, niin se on projekteille kriittistä, mutta se on todella hajanaista ja epähallittua. Ja mitä me Piktuella ollaan lähtöisin tilanteesta, että tehtiin todella monille isoille tilaajille hommia, käytettiin 10 eri järjestelmiä tilaajista riippuen, mutta todellisuus oli, että valokuvat oli WhatsAppissa ja omissa puhelimen gallerioissa, sieltä arkistoitiin jälkikäteen muualle ja ne jää loppupeleissä usein sitten kadoksiin eikä hyötykäyttöön. Eli tästä me halutaan Piktuella päästä eroon ja tehdä yhdenmukainen standardoitu tapa tehdä sitä dokumentaatiota kentällä niin, että sitä tehdään koko toimialalla myös samantyyppisesti. Ja me ollaan luomassa siihen yhdenmukaista helppokäyttöistä mallia. Se tarkoittaa sitä, että miten niitä valokuvia otetaan luotettavasti ja yhdenmukaisesti kentältä. Ja me ei suinkaan olla yksi järjestelmä, mikä ratkaisee kaiken, vaan ollaan tämmöinen paras tässä kuvadokumentaatiossa ja integroidutaan sitten muihin järjestelmiin, mitä yritykset kentällä käyttää, mutta se kuvadokumentaatio saataisiin tehtyä yhdenmukaisesti. Ja nämä on meidän nykyisiä integraatiopartnereita, ketä sivuilla näkyy, ja keskiössä tämä on meidän ratkaisu, mikä on vähän kuin puhelimen kamera. Otetaan valokuvia, ne arkistoituu suoraan kartalle kohteisiin, mitä kuvissa näkyy, kenen henkilön ottamana, ja kaikki mahdollinen tieto tulee sinne, ja se liikkuu automaattisesti myös muihin järjestelmiin, eli kaikki semmoinen manuaalinen arkistointityö ja muu jää historiaan. Asiakkuuksien osalta meillä on reilu 180 asiakkuutta Suomessa ja Ruotsissa ja Alankomaissa, ja ratkaisun osalta siinä on lyhyt kuvaus, eli todella simppeli mobiilidokumentointisovellus, web-puoli, mihin kuvat menee eri kohteisiin, ja sieltä löytyy mikä vaan kuva vaikka vuosien takaa sekunneissa, eli pystyy mennä kohteelle ja etsiä historiasta helposti vaikka tiettyjä komponentteja. Ja kaikki perustuu siihen se valtava ajansäästö, mikä tulee ylipäätään kuvien otossa, kuvien arkistoinnissa, etsimisessä jälkikäteen, miten niitä pystyy oikeasti hyödyntämään siinä koko projektin aikana, mutta sitten myös sen elinkaaren aikana, koska sitä sitten menee ylläpitoon ja muuta, ja kuvia tarvitaan seuraavillakin henkilöillä, eli se ei olisi data siiloutunut, vaan siihen tietyn työvaiheen henkilöille. Ja jos julkaistiin tuossa pääsiäisen tuommoinen laskuri, missä 10 sekunnissa voi arvioida, kuinka paljon se omaa aikaa voisi säästää, että arkistoi manuaalisesti kuvia tai etsi niitä jälkikäteen, niin se hyöty tulee siinä aika helposti irti. 3 minuuttia täynnä. Kiitos Ville. Hyvä. Tuleeko kysymyksiä Villelle tässä kohtaa? Sieltä tulee yksi. Hyvä, koska mä olisin kysynyt, että toimiiko tämä ilman nettiyhteyttä, mutta sä kerroit sen jo tuossa, niin mun kysymys meni sinne. Sieltä, ole hyvä. Kuinka iso toi tiimi voi olla, minkä ostaa 49 €? Jes, toi on pienin. Meillä on tämmöisiä paketteja, ja tuohon tiimiin kuuluu 3 henkilöä, että se on meidän pienin paketti. Ja sitten esimerkiksi, jos on vaikka 50 henkilöä, niin se on about 4 000 € vuodessa, eli silloin se tekee käyttäjäkohtaisesti noin 7 € kuukaudessa se hinta, että se on todella niin kuin aggressiivisesti hinnoiteltu, ja hyöty tulee aika nopeasti maksaa itsensä takaisin. Mutta tämä on 3 henkilön paketti, ja mitä enemmän käyttäjää, niin sitä halvemmaksi se menee. Hyvä. Kyllä. Hyvä.
Vielä toiset aplodit Villelle. Kiitos. Kiitoksia. Sitten olisi Planvera vuorossa ja Lars. Sieltä saat mikrofonin. Sullekin varmasti jo tämän päivän myötä tuttu kuvio. Siitä painat sinne oikealle, menee eteenpäin. Hyvä. Ja 3 minuuttia aikaa. Se alkaa NYT nyt. Hei kaikille, minä olen Lars ja minä tulen Planveralta ja tämä on meidän ensimmäinen ensiesiintyminen oikeastaan julkisesti. Ja mistä on kyse? Eli Planvera on hyvin käytännönläheinen ongelmanratkaisu. Eli se, joka kaikki, jotka on työmaalla työskennellyt, tietää, että siellä on ongelma, että tieto ei kulje ja todellinen valmiusaste ei ole selvillä. Ja olemme kuulleet, että rakennusala on jäänyt digitalisaation jälkeen. Mutta se, mikä on niin kuin meidän analyysi on, että käytännön työntekijöille ei ole työkaluja, eli on kaikennäköisiä bimmejä, kädejä ja kaikkea muuta, mutta ne on tänne niin kuin ylemmälle tasolle. Niin meidän ratkaisu siihen, että miten työmaan tilanne otetaan haltuun, on se, että PDF-piirustuksia on tuonne meille. Sen jälkeen sä voit avata sen tällä vehkeellä tai tabletilla tai tietokoneella. Valitset sieltä vaikka pistorasion tai valaisimen tai johdon tai minkä vaan ja merkkaat se, että mikä se tilanne on. Tämä nyt on valmis tai tämä on kesken tai mä en voi asentaa, koska täältä puuttuu reikä seinässä tai pintakäsittely on tekemättä. Ja kaikki synkkaa reaaliajassa. Eli kaikki osapuolet, jotka täällä järjestelmässä on, niin ne näkee saman tien ne muutokset. Siellä voi käydä keskustelua, siellä voi ottaa valokuvia, mitä ikinä tehty niin kuin mobiilista. Eli tämä tuo sen suunnitelmat ja tiedon sen työntekijän, sen putkarin tai sähköasenteen tai mun taskuun sinne työmaalle. Ne pääsee käsiksi kaikkiin kuviin, mitä siellä on. Ja tämä on niin kuin se... Tämä on se homman pihvi. Tämä on se, niin se lyhyt juttu, mutta tämä taustalla oleva teknologia toki mahdollistaa kaikennäköisen jatkokehityksen, eli voidaan sitten käyttää sitä tietomallia, mikä meillä on niin suunnittelu- ja aikataulutuksen muihin. Se ensimmäinen esitys Taavilta oli mielenkiintoinen, kun puhuttiin siitä laskennasta, niin tuo suttu tuolla, niin siellä on laskettu valaisimet tästä kuvasta suoraan automaattisesti meidän teknologialle, eli ne on näitä jatkokehitysjuttuja, mitä me tehdään. Eli isossa kuvassa me ollaan työmaan toiminnanohjausjärjestelmä, mutta me ollaan sen pienen urakoitsijan, sen työmaalla työskentelevän kaverin asialla ja hänen niin kuin esimiehensä. Tämmöistä niin kuin, nyt sitä kautta niin kuin isoja on sitten pienille ja isoille firmoille. Me ollaan startupi. Meidän liiketoimintamalli on SaaS-lisenssi käyttäjäkohtainen hinnoittelu. Meillä on selkeä tuote, joka saman tien säästää rahaa. Heti säästää painokustannuksissa, matkakuluissa, uudelleen tehdyssä työssä, kun tiedetään tasan tarkkaan, missä mennään. Etuja on paljon, mutta me ollaan myös avoinna erinäköisille integraatioille, että jos tänään herää kiinnostusta kuulemista lisää tai koette, että meidän teknologia voisi täydentää toisiamme, niin ottakaa yhteyttä. Business case, me tehdään suoraan kansainvälisille markkinoille. Ei mennä näihin sen syvemmin, jos haluatte kuulla lisää, niin ottakaa yhteyttä. Nykytilanne, me ollaan pre-revenue-vaiheessa, eli haetaan pilottiasiakkaita. Meillä on jonkin verran runwayta, mutta myynnin asiakasta ja organisointia meillä on ensimmäiset pilotit käynnistymässä, mutta lisää mahtuu kyllä. Ja tiimi on, eli meillä on kokemusta rakennusalalta, perustaja ja Marko Siekkinen on 25 vuotta tehnyt sähköurakointialalla. Sitten meillä on pari meitä ohjelmistoalan kavereita. Se oli siinä. Kiitos. Kysymyksiä? Tuleeko mistään? No, voisin kysyä näin. Sanotaan, että mä oon nyt iso RAX-firman päättäjä. Mulla on tuolla lukuisia työmaita, mutta mulla on siellä paljon työntekijöitä, joiden esimerkiksi äidinkieli on suomi. Mulla on sähkäri, joka on valmistunut vuonna 1977 eikä ole käyttänyt muuta kuin lankapuhelin. Niin miten tämä niin sitten käytännön toiminta sinne integroidaan, että se otetaan siellä niin kuin varsinaisesti käyttöön siellä työmaalla? Suurimmat eduthan saadaan silloin, kun useammat eri osapuolet käyttää, mutta voihan tämä niin jalkauttaa vaikka tiimi kerrallaan. Mutta maailma menee koko ajan siihen suuntaan, että diginatiivisuus lisääntyy koko ajan. Työmaalle tulee lisää tabletteja ja kännyköitä ja kaikkea muuta. Et jossakin vaiheessa ne jääräpäät sieltä poistuu ja nämä nuoret kaverit, jotka näitä työkaluja osaa käyttää, niin toteaa, että minkälaisen hyödyn siitä saa. Että tuosta meidänkin työkalusta, kun niitä kuvia pystytään lennosta muokkaamaan vaikka tarkoituksenmukaisesti just siihen tehtävään, mitä se on tekemässä. Sieltä voi piilottaa kaikki ylimääräiset asiat, mutta niin kyllä se kaveri tajuaa, että tämä helpottaa mun työtä. Ja sitten se sana leviää sitä kautta. Hyvä. Onko muuta kysyttävää, kommentoitavaa? Hyvä. Kiitos. Yes. Sitten olisi Raksalle vuorossa ja Lauri. Eli siitä mikki
mikki käteen, se on ihan päällä. Ja tosiaan tuosta klikkerillä pääset siihen sun diaan. Ja tosiaan 3 minuuttia aikaa. Noin, ja aika alkaa NYT nyt. Joo, morjesta vaan. Jos olette rakennusalalla olleet jo jonkin aikaa, niin olette saattaneet huomata tässä vuosien varrella, että rakennushankkeille tuleminen ja pääseminen on muodostunut aika hankalaksi hommaksi. Päätoteuttajan velvoitteiden määrä on kasvanut aika tavalla tässä vuosien varrella. Tilaajilta valuu erilaisia vaatimuksia läpi alihankintaketjun, jota pitää valvoa. Ja sitten toki ihan regulaation kautta tulee myös jatkuvasti uutta, mitä pitää osata ottaa siellä ihan työmaatasolla huomioon. Asia, joka jää tässä ehkä usein pimentoon, on se, että se työkuorma, minkä tämä asettaa sinne työmaaorganisaatiolle, joka sitä päivittäistekemistä pyörittää, se alkaa olemaan jo aika iso ja se alkaa näkymään sitten pikkuhiljaa jo monessakin paikassa. Näkyy joko silleen, että parhaimmillaan oijotaan omatoimisesti vähän prosesseja, jotta vaikka tahtijuna pysyy siellä liikkeessä, tai sitten parhaimmillaan tai huonoimmillaan työmaaorganisaatio polttaa itse kynttilää molemmista päistä ja ratkoo sen oman ajankäytön kautta sitä prosessien kautta systeemien haasteita. Mitä me ollaan tuotu tähän? Me ollaan paketoitu sarja erilaisia työvoiman hallintaan liittyviä prosesseja, jotka osuu siihen työmaan tekemisen mentaalimalliin softa-tuotteeksi, moderniksi sellaiseksi. Tätä tehdään aika nichille yleisölle, näin niin kuin moneen muuhun verrattuna. Tyypillisesti me havaitaan, että nämä ongelmat alkaa olemaan siinä magnituudissa, että jotain tarvitsisi tehdä noin tuossa 15 miltsin liikevaihdon kohdalla. Toki sitten olette rakennusalalla, niin ymmärrätte, että eri vähän urakkamalleissa sun muista liikevaihto saattaa käyttäytyä vähän eri tavalla. Mutta peukalosääntö. Eli keskisuurille ja suurille rakentajille hommaa tehdään. Tuloksista ehkä se olennaisin, minkä takia sitä tehdään, on se työmaaorganisaatioiden oma kokemus. Heidän kokemustensa mukaan aikaa säästyy sellaisesta rutiininomaisesta kirjauksista ja sitten tällaista matalan lisäarvon toimenpiteistä yli 80%, ihan vaan kun tehdään vähän paremmin ja ehkä vähän optimoitu sitä prosessia, että miten homma kulkee. Ja tämä sitten toki näyttäytyy sitä kautta, että ratkaisut myös menee sinne käyttöön ilman, että niitä tarvii hakata sinne niin kuin intensiivisten käyttöönottoprojektien tai IT-hankkeiden kautta, kun tämän verran aikaa säästetään. Se oli siinä, 3 minuuttia on täynnä. Joten hyvä. Identifioidutte keskisuureksi tai suureksi rakentajaksi. Meidän ehkä kannattaa jutella. Kiitos. Hyvä. Voit vielä pitää kädessä. Tuleeko kysymyksiä? Kohta loppuu startupit keskeistä, ei enää ehdi kysyä. Nyt kannattaa ottaa tilaisuudesta vaari. Tuleeko mitään? No, jos teillä on nyt näitä asiakkaita jonkun verran, mitä te olette nähnyt niin kuin heiltä tulleena, että mistä tässä niin kuin, työvoiman hallinnan vaiheessa on tullut niin kuin selkein ajonsäästö? Pistää puhut sinne mikrofoniin. Noin. Kyllä se tällä hetkellä vielä se, mistä me aloitettiin ja se mitä me niin kuin, ratkaisu paljon painottuu vielä siihen niin kuin, erityisesti niihin hetkiin, kun tullaan sinne työmaalle. Ja siihen toki paljon painottuu näitä velvoitteitakin, mutta sitten enenevässä määrin sen koko hankkeen ajan, kaikki se seuranta, valvonta, mitä harjoitetaan. Hyvä. Jos ei tule muuta, niin annetaan vielä Laurille aplodit. Kiitoksia. Sitten grande finale viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, vuorossa Twinbase. Tommi, siitä mikki käteen ja siitä klikkerillä osaat varmasti käyttää. Mä täältä vielä kellon pistän alkuun. Eli
3 minuuttia aikaa. Aika alkaa NYT nyt. Moi, mä oon Tommi Twinbaselta ja me poistetaan manuaalinen työ rakennusalan tuotetiedon hallinnasta. Eli tänä päivänä rakennustuotteiden valmistajat edelleen käyttää kymmeniä tunteja aikaa tähän tuotetietojen päivittämiseen useisiin eri järjestelmiin. Käytännössä yksi tämmöinen tietokanta, mihin dataa viedään, voi tarkoittaa jopa 100 000 erilaista kenttää. Ja sitten kun tätä työtä tehdään manuaalisesti, kohteita voi olla pahimmillaan jopa kymmeniä, niin tästä muodostuu aivan järkyttävän kokoinen työrupeama. Se on myös kallista. Eli tyypillisesti rakennusalan valmistajilla menee 20-40 tuntia aikaa kuukaudessa tähän hommaan, ja se maksaa tuhansia euroja. Ja silti, vaikka siitä maksetaan näin paljon, niin tuotetietoon jää paljon virheitä ja paljon muutakin niin kuin vanhentunutta dataa. Ja luonnollisesti tämmöinen niin kuin vanhentunut puutteellinen data, se johtaa sitten myynnin heikkenemiseen. Eli asiakkaiden on hyvin vaikeaa ostaa tuotteita, jos kriittinen informaatio, mikä on julkisesti niistä listattu saatavilla, onkin väärää. Ja meidän palvelut WinSync ratkaisee tämän homman. Eli sen avulla tuotetiedot päivitetään yhden kerran sinne omaan järjestelmään, josta se sitten automaattisesti päivitetään kaikkiin näihin kymmeniin vaikka tarvitseviin kanaviin. Eli ei manuaalista työtä, ei virheitä eikä vanhentunutta dataa. Ja tämän käyttäminen on hyvin helppoa. Eli tämä tuotetieto voidaan viedä missä tahansa muodossa TwinSynkiin, APIn kautta, Excelissä, CSV-faileissa, ja TwinSync muotoilee sen datan sitten automaattisesti näiden kohdejärjestelmien vaatimuksia vastaavaan muotoon. Sen jälkeen data vaan tarkastetaan, verrataan, miltä se näyttää, ja nappia painamalla pannaan eteenpäin. Eli se työmäärä, mikä aiemmin kesti tunteja ja tunteja, onnistuu muutamassa minuutissa. Ja tästä on selkeitä hyötyjä, eli säästetään jopa 95% aikaa. Ei tarvitse tehdä tällaisia hyvin kalliita ja raskaita integraatioprojekteja, mistä varmaan monilla on heikkoja kokemuksia. Data on aina ajan tasalla kaikissa kanavissa, joten niin kuin tällä meidän yhdellä ratkaisulla pystytään pitämään se tuotetieto kunnossa kaikissa kotimaisissa tuotetietopankkeissa sekä myös sitten ulkomaisissa paikoissa. Ja tämä palvelu on jo käytössä. Meillä on maksavia asiakkaita. Me tehdään kehitysyhteistyötä yhden tällaisen isomman Fortune 500 listatun yhtiön kanssa. Meillä on useita pilotteja käynnissä sekä Suomessa että Pohjoismaissa, joilla laajennetaan tätä tuotetietopankkiverkostoa. Se oli siinä 3 minuuttia. No, ja päästiin viimeiseen kalvoon. No niin, hyvä. Kiitos Tommi. Se on tiukka aikataulu kaikilla. Tuleeko kysymyksiä Tommille? Tuon päivän viimeinen startti kyseessä. Nyt tehtiin kysymyksiä vielä kysyä. Tuleeko mitään? Ei löydy. No ehkä tuossa kohta, kun päästään tuonne minglailemaan, niin siellä voi mennä Tommia ja muitakin nykimään hihasta sitten. Teillä on nyt jo tullut aika paljon asiakkaita. Miksi sä näette, että kuitenkin tässä oli erittäin hyvä pitchaus ja hyvin toit esiin, että minkä ongelman te ratkaisette. Miksi ala on ollut jotenkin hidas ottamaan tällaisia ratkaisuja käyttöön? No mä luulen, että sellaisia yhteensopivuusratkaisuja ei ole yksinkertaisesti ollut olemassa. Eli tyypillisesti nämä eri tuotetietopankit ja kohdejärjestelmät kaikki käyttää eri tietomalleja, jolloin sitten tällaiset perinteiset integraatiot ei yksinkertaisesti ratkaise sitä koko verkostoa, vaan niitä pitää tehdä niin kuin yksittäisten järjestelmien välillä. Ja tämä on oikeastaan se meidän innovaatio, mikä juontaa juurensa. Me ollaan siis Aalto-yliopiston spin-offi ja vuosikausia siellä tavallaan kehitetty tätä meidän tulokulmaamme tähän ja onnistuttu tekemään sellaista tekkiä, mitä ei näytä olevan markkinoilla tällä hetkellä. Hyvä. Tässä kohtaa uploadit Tommille. Ja sitten sen jälkeen uploadit kaikille tämän päivän pitchaille. Kiitos vielä. Hyvä. Sitten vielä loppuun muutama asia ennen kuin päästä sieltä Antin kertomaan ihan viimeiset sanat. Voit siitä kameran edestä kyllä juosta.
Tämä koko päivä on liittynyt isommin tähän meidän Smart Business Big Impact-hankkeeseen, mistä on nyt tällainen työkirja julkaistu tuonne Kirahubin sivuille. Tuosta QR-koodin kautta pääsee sitä selailemaan tai tuosta kirahub.org kautta Smart Business Big Impact urlista. Voi mennä lukemaan, että mitä sen hankkeen aikana tehtiin ja mitä siitä on jäänyt käteen. Ja siitä vähän sitten samalla niin on nyt alkamassa tämmöinen mentorihaku Kiralan startupeille. Tuosta QR-koodin kautta voi ilmoittaa kiinnostuksensa siihen. Eli haetaan nyt myös tämmöisiä kokeneita konkareita alalta mentoroimaan uusia startuppeja mukaan. Eli tuossa tosiaan QR-koodi skannaa, niin voi ilmoittautua mukaan. Sitten NPA-asiaa myös, eli Nordic PropTech Awards finaali, mikä on ensi keväänä, niin on nyt avattu tämä nominating, eli nimeämishomma tälle vuodelle, eli tuosta QR-koodin kautta voi mennä lukemaan lisää, nimetä oman organisaationsa tai jonkun muun sinne mukaan. Siinä on 6 eri kategoriassa kilpaillaan, mistä yksi on Contech, eli rakennusteknologia, mistä tänäänkin ollaan paljon puhuttu, niin kannattaa käydä itsensä sinne nimeämässä. Tuossa virallinen kick-off on tuossa just ennen lomia Almedalissa Ruotsissa, ja sitten finalistit julkaistaan Recotechissä marraskuussa, siitäkin kohta lisää. Sitten ensi kuussa ollaan menossa Pariisiin Contech Connectiin, ollaan sinne meidänkin organisaatioita viemässä. Jos tämä kiinnostaa, niin vielä pääsee mukaan. Meillä on erityinen hinta meidän kautta mukaan lähteville organisaatioille, eli jos kansainvälinen Contech-meininki kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti lähteä mukaan, ja voi laittaa meikäläiselle paavo@kirahub.org viestiä, jos tonne mieliin mukaan. Sitten kesäkuun alussa Luoteen kanssa ollaan järjestämässä hackathonia, siitä kick-offi tuossa ensi viikon keskiviikkona aamu 9:00 tuolta yläkulman QR-koodista voi ilmoittautua mukaan kuuntelemaan, mistä hackathonissa on kyse. Järjestetään siis yhtenä viikonloppuna täällä Urban 3 tilassa, kannattaa tulla mukaan. Ja sitten vielä Recotech Save the Dateina 17. päivä marraskuuta, eli päivä ennen slashia tuttuun tapaan toi. Kannattaa nyt jo almanakkaan merkata, ilmoittautuminen aukeaa tässä kevään aikana. Hyvä. Sitten päästetään vielä Antti tänne lauteelle hetkeksi kertomaan loppusanat, kun on koko tapahtuman lotra käyty läpi. Ole hyvä. Kiitoksia paljon. Hei, kiitos Paavo. Kiitos Kirahubin porukka, olette auttanut minua tai meitä rakennustyöstä järjestämään toisen kerran tämän startup-tilaisuuden. Kiitoksia starteille, kaikille muille osallistujille siellä paikan päälle ja linjoilla. Ja mulle tämmöiset hetket aina jollain tavalla tulee mieleen sen, että ehkä minä olen jokaan niin konservatiivinen, niin ei-teknologia-vetoinen ala kuin me kuvitellaan, vaan päinvastoin. Meillä on paljon hyviä juttuja mennessä ja ennen kaikkea on tärkeää tehdä tässä vaiheessa jatkaa keskusteluita. Kaikki te, jotka tavallaan koette, että se oli hyviä lähtöjä ja vähän mielenkiintoisia juttuja, niin käykää nyppäämässä. Ihan olkaa yhteydessä. Tämä materiaalivideo tulee niin RT web-sivulle ja varmaan Kirahubinkin sivulle. En ole varma, mutta ainakin meidän verkkosivuille tulee sitten. Kirahubin YouTubeen ja muihin kanaviin ja elämään. Tavallaan sitten pystyy myöskin palaamaan näihin firmoihin yhteistietoihin, jos tulee. Ja vielä kerran, hei, tässä tosiaan iltapäivä jatkuu tuolla kevyiden virvokkeiden merkeissä. Ja vielä kerran kiitoksia kaikille oikein aurinkoista kevään jatkoa.